taitaa olla ainakin tämän kalenterivuoden viimeisen fanipaneelin aika Narradion osalta, joten laitetaanhan pikkuhiljaa näitä koneita käyntiin. Meillä on itse asiassa tänään panelistina, no totta kai tuottava vakiopanelistimme, mutta hänen lisäkseen eräs panelisti, joka ei ole pitkään aikaan käynyt. Kävi itse asiassa mun ja Roopen pyörittämän Narradion historian 3. jaksossa joskus aikoinaan vieraana. Ja sitten meillä on myös tähän paneeliin uutta ääntä. Keitä he ovat? Se selviää hetken kuluttua. Minä puolestani olen hostinne Johannes Vuoksivirta. Tervetuloa Narradion pariin. Tähän tulee jo just se jinkku. Hyvä, hieno Roope. Sä muistit, mihin kohtaan se jinkku tulee. Ja ennen kuin otetaan tää meidän uuden karhea panelistin tuote tähän meidän käsittelyyn, niin Juuso Kokkonen, pitkästä aikaa. Olit viimeksi Narradion jaksossa 33 ja nyt olet jaksossa 86. Mitä kuuluu? Ihan hyvää kuuluu, kiitos. Siitä on kohta 5 vuotta, kun on täällä ollut viimeksi. Vähän on oma asema tässä maailmassa ja yhteiskunnassa muuttunut niistä ajoista, mutta jollain ihmeellisellä tavalla, että tämä narrilogoa jollain tasolla tulee seurattua mukana. Ja ehkä intensiivisemmin kuin viimeksi, kun olin mukana. Niin, tolloinhan sä olit, oliko Elmun blogikirjoittaja tai jotain vlogeja, mä näitä muistan. Jotain artikkeleita sä kirjoittelit sinne. Ja Elmo vainaa niin sanotusti, eli lehti meni silloin 21 meni sitten nurin, mutta sinne lehden viimeisille henkäyksille asti niin olin siinä remmissä mukana ja silloin niin kuin toimittaja-asemasta sitä Jokeria touhuu seurasin niin kuin muutenkin tietysti lätkään. Onko sulla jatkunut samalla linjalla nyt sitten sen jälkeen vai? Ei, mä niin kuin vähän niin kuin lopetin tavallaan, toimittajalla niin tyylisää, kun piti olla niin objektiivinen koko ajan. Et sitten mä sytyin vähän niin kuin uudestaan, kun olin tuossa Jyväskylässä opiskelemassa muutaman vuoden ja sitten eräs syyskuinen ilta avasin subin telkkarista ja katsoin, että mitäs vittua, täällä tulee Kiekko Espoon Jokerit. Sitten mä katsoin sitä TV-kuvasta, kuvataan sitä yläkatsomoa ja mä olisin, että ei saatana. Että tämähän on ihan kuin silloin junnuna tämä meininki. Joo. Että siitä vähän niin kuin lähti uudestaan syttymään, että tämä Jokerit on niin kuin aika makea juttu. Ei saatana, nehän on takas oikein. Niin, kyllä. Sitten meillä on tähän podcastiin uutta ääntä ja paljon hihittelyä mä luulen, että on ainakin luvassa, kun tämän herran kanssa päästään läpi ja vääntämään. Teemu Maarella, meillä on yhteistä historiaa, mutta ei mennä siihen sen tarkemmin. Se ei ole painoarvoista tavaraa se, mutta Teemu Maarella, ensinnäkin tervetuloa Narradioon. Kiitos paljon. Mukava tulla tälle pikakomennuksella paikalle. Kyllä, nimenomaan itse asiassa pikakomennuksella, koska alun perin tähän kaavailtu Ville joutui valitettavasti jälleen kerran jättämään välistä. Ja Ville, sut on nyt kutsuttu Narradion tällä kaudella 4. kertaa ja joka kerta on tullut aikataulullisia virheitä, joten oppa ensi kerralla itse koodissa, niin katsotaan sitten siinä. No vitsi. Ehkä me otamme tästä vinkistä sitten vaarin, että Niin, ei väkisin sit saatana. Mutta niin, Teemu, meillä on meidän uusien vieraiden kanssa ollut tapana käydä lyhyesti omaa jokerihistoriaa läpi, joten oma lyhyt jokerihistoriasi. Mistä alkoi punakeltaisen sydämen tykytykset? No, kaikki alkoi Itä-Helsingistä 90-luvun alussa, kuinkas muutenkaan. Mua vietiin pentuna Nordicselle, mutta mua ei viety sinne Jokereiden peleihin, vaan IFK-matseihin ja mä oon ollut jonkun 3-4-vuotias, todennäköisesti 3-vuotias, kun mä oon ihmetellyt hallin seinällä sellaista silmää iskevää pipopäistä hassun näköistä kaveria ja kysynyt, että kuka toi on. Ja sitten me oltiin aika about näillä sanoilla mulle kerrottiin, että se on Jokerit, mutta me kannustetaan IFK:ta. Mä olin sitten ilmoittanut tomerana poikana, että mä kannustan noita, kun niillä on hienompi logo. Ja mua ei silloin junnuna oikeasti viety Jokereiden peleihin, vaan mä olin IFK-matseissa, mutta mä olin muistaakseni isovanhemmilta saanut ruinattua jonkun Jokereiden pipo, jonka mä sit painelin siellä Jullien peleissä narria pipo päässä pikkupoikana, enkä suostunut noiden punapaitaisten suomenruotsalaisten hömpötyksiin niin sanotusti. Ja siitä se sitten jotenkin lähti. Sitten
niin kuin puolet 90-luvun alussa syntyneistä pojista Suomesta, niin etunimi on Teemu. Ja sitten lätkää pelasin ja seurasin paljon, niin sitten jotenkin se Selänne Connection ja kaikki. Ja sitten vaikka Jokereiden seuraaminen oli silloin pentuna enemmän niin kuin iltapäivälehtien sivuilta tai teksti-tv:stä ja muuta sellaista, mutta joku pieni siemen silloin istutettiin, joka sitten alkoi hiljalleen kasvamaan ja sitten joskus teini-ikäisenä, kun alkoi siinä vaiheessa, kun ei, niin kuin tissit ja keskikalja oli mennyt silleen vähän ohi ja oltiin päästy niin kuin elämässä eteenpäin, että oli muitakin kiinnostuksen kohteita, niin tuli ostettua ekat kausarit ja se oli sitten tavallaan se viimeinen niitti, että mä olin Jokereita aina seurannut, mutta sitten jotenkin joskus silloin 16-17-vuotiaana, kun ostin ekan kausarin, niin se oli sitten semmoinen, niin kuin, että siitä sille tielle niin sanotusti jäätiin, että ei jotenkin tuossa oli tommonen pieni seikkailu tuossa välissä tuolla maailmalla, niin joukkueella kuin itsellä, 7 vuotta asuin ulkomailla tuossa välissä, niin jotenkin se liekki siinä vähän hiipu matkalla ja sitten tuli toi hetki, kun joukkuetta enää ollutkaan ja jotenkin sen uuden tulemisen myötä vasta niin kuin tajus, että miten paljon Jokerit sit loppuviimetteen merkitsee, koska sellainen pieni poika heräsi eloon mun sisällä sen uuden tulemisen myötä. Et mä asuin meidän ensimmäisen mestiskauden aikana, mä asuin vielä Tallinnassa. Ja hyvä frendi laittoi viestiä, että mitä se ei, että Nordiskausarit. Mä no vittu otetaan. Niin mä tulin aina Botskilla Tallinnasta stadiin. Sitä varten, että mä pääsin peleihin. Että sit mä olin monesti, että sit jos oli tiistai-peli, niin mä olin loppuviikon yleensä Suomessa, että mä olin pois niin kuin etätöissä Suomessa. Käviks mä 5 matsia kattoo Keravalla silloin. Et sit meillä oli playoff-kausari oli ostettu, että mä muutin niin kuin maalis-huhtikuun taitteessa takas Suomeen silloin meidän ekan mestiskauden playereissa, niin playoff-kausari oli ostettu silleen, että mä muutan, niin eka kierros ohi ja sitten mä pääsen tokalla kierroksella peleihin. No en vittu päässyt. Niin totta. En päässyt. Ja frendi, kenen kanssa meillä on kausarit, sanoi, että vittu tää on viimeinen kausari, minkä on ostaa. Aina samaa paskaa, että joka kevät samaa paskaa. No sit sieltä tuli se lasku tai niinku viesti, että tuossa olisi ensi kauden kausarit ja teillä on tosi aika iso alennus, kun ihan noin playoff-pelit pelaamatta. No eihän sitä nyt siinä vaiheessa enää voinut jättää ostamatta. Ei jotenkin, just puhuttiin tuossa, mikä päivä meillä oli kotipeli? Lauantaina. Viimeksi, joo, niin, kyllä. jo kyllä. Niin lauantaina, kun mentiin peliin ja se, että mentiin Hartsulle, niin joku siinä vaan, että sä lähet hyvien friendien kanssa, tämän kaiken synkän, kylmän, paskan ja pimeyden keskellä. Se, että sä pääset katsoa jääkiekkoa halliin, missä sä tietyllä tavalla kasvoit seuraamassa sitä joukkuetta. Se on vaan niin kuin urheilufaniudessa on, kun sitä ei voi selittää, kun se on 100%, se on vaan tunnepitoinen asia. Se ei perustu mihinkään muuhun kuin tunteeseen. Niin sit jos sä yrität selittää tätä asiaa ihmiselle, joka ei ole koskaan seurannut mitään urheilua tai urheilijaa tai fanittanut mitään niin kuin artistia tai joku, mikä vaan tuottaa sussa älyttömän määrän tunnetta, positiivista, negatiivista, mutta jotain sellaista, mikä koukuttaa sut, niin se on mulle Jokerit. Mulla tulee vittu kylmät väreet, kun mä puhun tästä. Et se on mulle Jokerit ja se, että en mä osaa selittää, että miksi mä kannustan Jokereita, mutta mä osaan selittää sen, että se on mulle vaan niinku elämää suurempi asia. Tämähän on sitä sit tietyllä tavalla pienimuotoista jääkiekkofilosofiaa, ja mitä sä pääsit suusta äsken ulos päästämään. Ja kun tuossa Roope sanoi mulle, ilmoitti mulle eilen meidän tämän päivän paneelin, että ketä on tulossa, niin hän esitteli sen sille, että vieraana jääkiekkofilosofi Juuso Kokkonen ja Teemu Maarela. Mä en keksinyt sulle mitään hyvää tämmöistä titteliä. Mut hei, tästä hyvä aasinsilta. Haluatko Juuso vähän kertoa? Sä oot siis kirjoittanut sun gradun niin kuin fudiksen ja politiikan yhteydestä ja hakenut sitä filosofista kulmaa. Ja sit sä oot kirjoittanut myös tämmöistä kuollut kulma-blogia, missä sä esimerkiksi tähän jääkiekon niin kuin jääkiekko-puheeseen puutut ja vähän tutkailet sitä, niin haluatko näistä sun projekteista vähän kertoa? Joo, tosiaan Jyväskylän yliopistossa filosofia opiskellut tässä nyt 3 vuotta. Ja oikeastaan sellainen niinku teoreettinen ja akateeminen kiinnostus tällaiseen ilmiöön kuin niinku pallopeli
on ollut varmaan aika pitkään ja sitä sitten myös niin kuin toimittajan roolissa tavallaan purkanut niitä yllykkeitä ja sitten jatkanut sitä touhua tuolla yliopiston puolella. Oikeastaan toi oma gradu, että mä kirjoitin pitkään jääkiekosta jatkoajassa ja Elmossa ja muutamalla muulla saitilla ja vähän ehkä niin kuin jatkoa siitä oli sitten toi oma graduprojekti, mutta siihen sitten yhdistyi se, että itsellä futisvalmennuksesta taustaa, niin tavallaan niitä maailmoja toi vähän siinä yhteen, mutta ehkä se gradun sellainen niin kuin iso aspekti tai tavallaan sellainen filosofia lähtee aina sellaista vähän niin kuin ihmettelystä, että me otetaan joku asia, me ruvetaan vähän niin kuin lapseomasti ihmettelemään sitä ja mä oon niin kuin jotenkin miettinyt sitä, että mikä tolkku jotenkin tässä tällaisessa modernissa huippu-urheilussa ylipäätään on se sitten jalkapalloa tai jääkiekkoa tai jotain muuta. Ja ne kaikkein nyt ehkä niin kuin invaasiopelejä, joihin itsellä on niin kuin suurin kiinnostus. Että mikä ihmeen tolkku siinä on, että meillä on ihan valtava koneisto pyörittämässä tavallaan toimintaa, jossa niin kuin yritetään saada kiekko toisen vastustajan maalle. Näinhän se on. Me ollaan muutaman kerran puhuttu siitä katsomossa, että välistä jää vaan miettiä, että me maksetaan siitä, että me päästään katsoa, kun aikuiset ihmiset harrastaa. Että eihän tässä niinku ole mitään järkeä. Ei, nimenomaan. Ja se, että sitten niinku viedään se, tavallaan jos otetaan irti niinku Suomen kapasi, viedään se ison maailmaan. Että niille maksetaan 10 miljoonia. Kaprizov, 18 miljoonaa vuodessa siitä, että mä pelaan vähän jääkiekko. Niin jos sä sanot ihmiselle, joka seuraa urheilua, että tää tienaa tämän verran, se katsoo sitä, tiedätkö, kuin hölmö makkaraa, että mitä vittua. Mutta tämmöinen mielenkiintoinen knoppi, että tämähän on läpi ihmiskunnan historian. Eräs laskelma sanoo, että kaikkein parhaiten niin kuin ihmiskunnan historian tienannut urheilija on itse asiassa sieltä antiikin ajoilta. Et jos me lasketaan niin kuin hänen silloiset palkkiot nykyrahassa, niin hän on ylivoimaisesti eniten tienannut urheilija. En nyt muista urheilijan nimeä tässä kohtaa. Se mutta on joku Sokrates, Vol, Dinken, Skömpen juossut jossain, mutta niillähän on kannettu suurin piirtein kaupunkisyliä, niin, kun ne on juossut nopeita jossain skabassa. Just näin, mutta tämä on niinku ihmiselle, tämä ei ole mikään niinku modernin ajan juttu, vaan tämä on niinku historiallinen. Olympiakisatkin tulee sieltä niinku way back, ennen kuin ne uudestaan pistettiin pystyyn. Sitten tämä kuitenkin vetoo urheilu jollain tavalla siihen niinku ihmisyyteen, koska sitä on läpi ihmiskunnan historiaa jollain tavoin harrastettu. Joo, toki sitten taas kyllä. moni urheiluhan perustuu, vaikka kehäheitto perustuu niinku sotaan ja taisteluun, ja tämmöinen sotaterminologiahan on urheilussa hyvin yleistä. Puhutaan hyökkäys- ja puolustusalueesta ja näin poispäin. Itse asiassa tämä sota, minä oikeastaan olen rakentanut oman graduni tämän sotaterminologian varaan ja tavallaan mulla niinku kulkee se analogia siitä, että jalkapallopeli on toimintana itse asiassa sotaa. Ja minkä varaan mä tämän argumentin ikään kuin rakennan on se, että joukkueet tällaisissa moderneissa niinku invaasiopeleissä, että siinä mielessä tavallaan moderni aika eroaa antiikista siinä, että antiikissa se oli tavallaan se urheilu ja atleettisuus oli jotain sellaista tavallaan kauneuden ihannointia aika paljon ja se oli nimenomaan yksilö. Se oli niinku yksilöurheilua siellä, mutta sitten tällaiset niinku joukkueurheiluthan on itse asiassa vasta kehittynyt niinku ehkä 1800-luvulla niinku modernin yhteiskunnan kanssa samaa. Kehtaatko väittää, että gladiaattoritaistelut, missä on yksi gladiaattori ja 18 roomalaista yrittää tappaa sen, ei olisi joukkuelaji? Onko se urheilua? Tämä on minun kysymykseni. Onhan se sen ajan urheilua tietysti. Se on suurta urheiluviihdettä. Siis gladiaattoritaistelut oli oma juttu, mutta toi oli telotus. Ehkä kärjistetty esimerkki, mutta joo, jatka ihmeessä. No mutta joka tapauksessa nyt kun pääsit tähän tunneasiaan ja puhuit siitä, että miten tämä on 100% tunneasia, niin se miten mä oon niinku lähtenyt sitä ilmiötä purkamaan tavallaan filosofisesti on se, että tässä tullaan sellaiseen, tämä on ikään kuin tietyn asteesta niin kuin poliittista järjestäytymistä, tällainen moderni niin kuin invaasiopelitoiminta. Se ihan tavallaan jo siitä, että joukkue on tällainen niin kuin yksikkö,
joka muodostuu suhteessa vastustajaan. Ja sitten se tavallaan ilmentää itseään siinä niin kuin konfliktissa, joka on se peli suhteessa vastustajaan. Ja sitten tavallaan modernina aikana tämä sama on siirtynyt sitten myöskin katsomoihin, että tavallaan kannattajajoukot ja kannattajat jakautuvat meihin ja heihin ja tällainen niin kuin antagonismi vallitsee eri ryhmien välillä. Ja tietysti tällaisessa on sitten myös lieveilmiöitä, niin kuin ollaan tässä Helsingissäkin saatu nähdä viime vuosina, että on välillä tuntunut, että tämä on yksi sisällissota käynnissä täällä niin kuin kaupungissa. Kyllä se ajattaa siltä vähän, jos pelkkää mediaa on seuraaminen, niin siltä se vähän näyttää. Varmaan päästään tähän aiheeseen vielä. Mua kiinnostaa tässä, että mitä lisäarvoa, jopa kilpailuetua tämmöinen niin kuin urheilufilosofinen näkemys voisi tuoda seuroille? Erittäin hyvä kysymys. Ylipäätään se, että mitä arvoja ja hyötyä filosofialla ja filosofilla on, niin se on vähän, että filosofia on niin kuin tipahtanut tällaiseksi niin kuin akateemiseksi näpertelyksi, jolta tuntuu puuttuvan vähän sellainen ehkä niin kuin praktinen ulottuvuus. Mutta mitä tällainen niin kuin urheilufilosofi voisi seuraan tuoda? Ehkä se ylipäätään filosofia on tällaisten niin kuin kokonaisuuksien ja laajojen niin kuin ilmiöiden ja erinäköisten niin kuin suhteiden niin kuin analysointia ja käsitteellistämistä, mitä nyt sinällään tarvii yhteiskunnassa niin kuin sektorilla kuin sektorilla. Että varmaan ehkä seuroissa ennen kaikkea tällainen niin kuin urheilufilosofinen osaaminen voisi liittyä tavallaan valmennuksen kehittämiseen ja tavallaan siihen, että millä valmennuksessaan puhutaan valmennusfilosofiasta. Ja sen täytyy sitten taas pohjata johonkin. Meillä on ehkä jonkinlainen ihmiskuva tai jonkinlaisia tavallaan sellaisia perususkomuksia, mistä me lähdetään muodostamaan sitä niin kuin valmennusfilosofiaa. Et filosofi voi toimia tavallaan sillä tasolla, että se miettii sitä, niin kuin, että onko ne niin kuin mielekkäitä ne lähtökohdat, miten me muodostetaan ylipäätään meidän valmennusfilosofiaa. Toisaalta filosofi voi toimia sillä tasolla, että urheilu on toiminnassa ja osana yhteiskuntaa ja urheilulla on myös niin kuin oma ikään kuin toimintalogiikkansa. Jos me mietitään jääkiekkoa, niin sehän on väkivaltaa niin kuin aika pitkällä. Et sä voit mennä tuonne kadulle taklaa jengiä niin kuin seiniin vasten, mitä sä pystyt tekemään jääkiekossa. Itsepalvelukassalla vähän poikkaa. Olisi se tyylikäs. Mä ostin just friendille se saunakauha, sen löylykauha, ne saa elorinteen, niin aina kun joku on lähes pois saunasta, niin se laittaa poikkarin perään samalla lailla. Huutaa vaan, väkivaltaa! Kiva keräillä leegoja sieltä jostain pesuhuoneen lattialta pitkin kaakeliin. Sitten tavallaan kun jääkiekko on väkivalta ja sitten me ollaan siinä aina vähän niin kuin kysymyksessä, että onko tämä oikein. Että onko se niin kuin tuolla nyt edelleen, kun katsoo jotain NHL-koosteita, niin mitä sieltä ensimmäisenä tuutetaan yön NHL-kierroksella, no jossain on tapeltu ja mätkitään. No nyt oli liigassa, oli Tapparan pelissä, oli mätkitty ihan huolella, mutta nämä on niin kuin hankalia kysymyksiä, kun ollaan tällaisen tavallaan yhteiskunnallisen arvomaailman ja etiikan ja sitten toisaalta urheilun sisäisen arvomaailman ja tiettyjen niin kuin koodien ja tällaisten kanssa niin kuin tekemisissä, niin se, että miten ne sovittaa yhteen niin, että toisaalta se urheilu säilyttää sen oman sellaisen ominaislaatunsa, että kyllähän jääkiekon varmaan, no jos ei myönnä sitä, niin sen myöntää omassa alitajunnassaan, mutta kyllähän jääkiekon yksi viehätys on siinä tietyssä niin kuin fyysisyydessä ja tietyssä sellaisessa niin kuin, vaaran tunne. Kyllä. Näinpä. Se on niin kuin pelaajilla, se lietsoo sen adrenaliin ja kyllä se katsojillakin, kun näkee sen vauhin, mikä siellä kaukalossa on ja laidat ryskyy. Niin kyllähän ne sytyttää myös sen yleisön, että monesti saattaa olla vähän hiljaisempi peli, mutta just joku kova taklaus tai tuomarivirhe tai tämän tyyppinen, niin monesti sit sytyttää sen ja se matsi voi saada ihan uutta niin kuin kiimaa tommosen kautta. Et kyllä se niin, on kiinnostavia
siis aspekteja. Ainakin niinku se, minkä huomaa meidän kotipeleissä on se, että joku hiljainen matsi, missä ei hirveästi tapahdu, yksi tuomarivirhe Jokereet kohtaa, niin sen näkee kentällä ja sen näkee katsomossa. Kun kaikilla menee 0-100 saman tien. Et siinä ei ole mitään sellaista, että no vähän nyt tapahtunut, vaan se on aina sormiin napsauttamalla, saman tien 0-100 ja tää! Ja toi on niinku hienoa just toi, että miten se niinku välittömästi vetoaa tunteisiin. Se niinku kertoo siitä välittömyydestä. Se tuntuu, että se oli toi sormiin napsauttamalla tulistuminen nyt taas lauantaina tuntuu, niin, että niin oli niinku, että siis alkuun se oli vaan silleen perushyvä meininki, koska oltiin areenalla, siellä ei ole koskaan niinku tavallaan ollut nyt ainakaan nyt tällä kaudella huono meininki, mutta sitten siinä vaiheessa, kun rupesi tulemaan niitä vähän kyseenalaisia vihellyksiä ja jäähyjä ja se tuntuu, että se koko kattila kiehuu ihan oikeasti silleen, että siinä vähän niin kuin jännitti jo koko aika, että ei saatana tää repeä liitoksistaan kohtaan. Mä en tiedä, että onko se iän tuomaa kyynisyyttä vai rauhallisuutta vai mitä se on, mutta jos mä mietin itteeni niin kuin 10-15 vuotta taaksepäin itteeni tänä päivänä, niin kyllä mäkin on mennyt niin kuin 0-100 aivan täysiin katsomossa. Mutta nyt esimerkiksi lauantaina, kun me katsottiin, niin eka hetkinen, sit silleen, niin no ei tossa kyllä tapahtunut oikeastaan yhtään mitään väärää. Sitten jos on tullut, että tulee huono vihellys, niin joo, sit sä katot uusinnan silleen, että niin no, annoit mahdollisuuden viheltää. Ja sit katsoo seuraava jäähy, mikä tulee helposti vastustajalle, silleen, että no niin no, tää näyttää olevan tää linja tänään, että anna mahdollisuus viheltää, ne viheltää. Kun sitten taas sä katot sitä isoa massaa, kun meidän mestat on siinä niin kuin EP vieressä. Joo. Päädyssä, mutta siinä että ei olla seisoma katsomassa. Niin se on hauska, kun näkee sen, että se sama ajatusprosessi, mikä pyörii mulla, niin se ei pyörii noilla. Se on tullut sitten, kun frendi, jonka kanssa istun, niin se on vähän rauhallisempi kuin minä. Joka ei oikeasti ole huono asia. Se on ihan hyvä, että mäkin olen vähän vuosien varrella rauhoittunut. Mutta mä huomaan, että mä ajattelen välillä jotain juttuja vähän pidempään. Ja siis tietyllä tavalla se ärsyttää mua. Koska jääkiekko on ollut mulle niinku, ja katsomossa oleminen on ollut mulle sellainen, että mitä tapahtuu siellä jää sinne tyyppinen juttu. Että se on mesta, missä voi sekoilla porukan mukana ja pitää hauskaa. Näin päin pois. Niin nyt se, että välillä niinku tulee mietittyä liikaa ja se on niinku, se on harvinaista sanoa. Musta on tullut oman elämänsä jääkiekkofilosofisia katsomassa. Mutta ehkä se, että siis jotkut semmoiset tuomarijutut ei mene niin pahasti pään sisään enää, niin se on ehkä positiivinen asia, koska siinä niinku säästää muutama aivosolu sieltä vitutukselta. No joo, mutta kyllä mä siis sanon kanssa se, että kun mä en mieti siis matsin aikana. Mä oon se tyyppi, joka katsoo uusinnat ja tilanteet oikeastaan vasta himassa. Ja mä vittuilen tuomareille loppuun asti. Ja vaikka mä välillä näenkin sieltä Jumbolta, että okei, ei ne tuomarit tehnytkään virhettä, niin en mä sitä niille myönnä. En jumalauta soikoon. Mä rupeen puhua kahta kauheammin ja niin vähän painetta, tietsä. Mutta tässä on ehkä se, että kun mä en ole enää siellä päädyn sykkeessä, niin sit niinku sitä ei elä, että vaikka on niinku sanotaan 95-pinnaisesti, niin se puuttuva 5 pinnaa on se, että vaikka sä näet uusinnassa, että se meni oikein, niin sä huudat silti, että haista vittu. Eli semmoinen vähän laahaava käsijarru. Että vaihdat seisomapaikasta istumapaikkaan, niin tulee vähän laahaava käsijarru. Kyllä. No, siitä se ikä varmaan toimii sitten osalle mukana. Näinhän se on. Niin Villeltä tuli viesti, että ilmeisesti on jonkunnäköinen tulehduskin mahdollisesti. Ei nyt perutaan ne vittuilut ja toivotellaan voimia Villelle. Että. Näin. Hei, päästiin tästä vähän myös nyt aasinsillalla tähän pelilliseen puoleen. Ja nyt olisiko reilu puolet mestistä nyt pelattu, niin voitaisiin vähän jokainen omalta osaltamme summata, että mitä tästä on niinku, onko tästä jäänyt pelillisesti jotain, tai mitkä on niinku ne fiilikset ehkä Jokereista joukkueena ja pelinä, mitä Jokerit pelaa tähän asti. Ja sitten ehkä voidaan mennä vielä vähän puhua pelaajista ihan muutamalla sanalla, ei tässä ehkä. Joo, ja voitaisiin ottaa toi ehkä silleen, että unohdetaan hetkeksi katsomo ja fanit tavallaan kokonaan, just nimenomaan se meininki, mikä siellä on, koska siitä ollaan päästy tässä podcastissa, tullaan vielä jauhamaan paljonkin ja varmaan tässä jaksossakin päästään vielä jotain siihen, mutta just nimenomaan niin kuin niitä pelillisiä asioita, mitä kentällä tapahtuu, unohtaen ne ulkopuoliset tekijät. Ja jos mä nyt itse lähtisin tätä summaamaan, Jokereilla, ja mulla on tässä jonkun verran niin kuin dataa, mitä me ollaan pöyhitty myös tästä, ja itse noi tilastotkin kiinnostaa, niin Jokereillahan se alkukausi oli vaikea. Sen varmaan niin kuin tiedostaa tässä jokainen ja muistaa kengät, mitkä siellä täällä sattui nousemaan ilmaa
hävittyjen peliä ja joskus taas voitetunkin pelin jälkeen vähän nurista jengi. Mutta nythän se homma on vähän niin kuin kääntynyt. Tai ei edes vähän niin kuin, vaan ihan täysin. Et nyt onko 14 peliä, onko meillä 1 tappio 14 peliä. Ja homma on muuttunut ihan täysin. Mutta kysymys kuuluu, että onko tämä semmoista, mikä kantaa? Kun mennään vaikka kohti kevättä. No sanomattakin selvää on, että ei tietenkään ole mitään sellaista, mikä kantaa. Ei tuossa tarvitse katsoa kun sen enempää, kun toi viime Joensuun Kiekkopoikiin vastaan pelatun pelin lehdistötilaisuus. Tomeltakin kysytään toi kysymys, että missä kaikkialla pitää parantaa ennen kuin kevään pelit alkaa. Niin hän sanoi, että kaikkialla. Ei ole osa-aluetta, missä ei haluta olla parempia. Jokaisen osa-alueella pitää olla ympäripyörästi parempi. Mä otan tämmöisen mielenkiintoisen datanoston. Kun me katsotaan Jokereiden hyökkäyspeliä tilastollisesti ja puolustuspeliä, niin Jokerit pelas silloin alkukaudesta erinäköisillä edistyneillä metriikoilla sarjan ylivoimaisesti parasta hyökkäyspeliä. Mutta Jokereiden laukaisuprosentti 5-5 pelissä oli jotain 6,6 tai jotain tällaista silloin, kun mä viimeksi näitä chiigailin, mikä on ihan luvattoman alhainen. Jokerit loi maalipaikkoja ja Jokerit pelas muutenkin aika hyvin, mutta sitten ei jotenkin natsannut siellä hyökkäyspäässä. Alkukaudessahan oli just se, että Forslund tarjoili ja kaikki, ketkä pääsi nauttimaan tarjoilusta, ampui ihan mihin kaikkialle muualle paitsi maaliin. Eli se oli, siis alkukaudesta se peli näytti siltä, että jätkille oli sanottu, että kun menette sen kentälle, niin tehkää jotain. Ja sitten ne menee sinne kentälle ja tekee jotain. Jokaisella on se oma joku juttu, mitä ne tekee. Sitten siellä on Forslund, joka syöttää näin. Ja kuka ikinä, en nimeltä mainitse ketään, mutta esimerkiksi Salonen ampui jonkun 97 000 kertaa plekseihin. Kyllä mä sen verran heitän tonne, että kyllä Sunikin teki alkukaudesta jo ihan hyvin peliä. Forslundin ohella. Joo, mutta se nyt oli vain esimerkki, että Forslund. Mutta se, että niin kuin tarjoiltiin paljon, mutta kukaan meidän pelaajista ei osunut laiturilta järveen. Kyllä. Nyt sitten niin kuin tällä hetkellä peli näyttää mun silmiin paremmalta, mutta on siellä koko ajan silti sellaisia vaaran merkkejä, niin kuin että ei voi tapahtua näin tai noin. Se, että Juuso nyt peli tai tietokonefilosofina, on. Juuso on oikeasti kehittynyt versio AI:sta. Professori voi nyt alkaa sitten selittää tarkemmin, että mistä tässä puhutaan. Mutta mä otan tähän vielä, mistä mä sanoin, niin taas kun mennään puolustuspäähän, niin Jokerilla oli määrätyt asiat puolustuspelissä, mitkä vuosi, ihan todella paljon. Mutta nyt kun kausi on mennyt eteenpäin, niin se merkittävin ero Jokerien pelissä on tullut puolustuspelaamiseen. Puolustuspelaaminen on parantunut erittäin paljon, olkoonkin, että se oli ihan hyvää. Alkukaudesta Jokereita vastaan tehtiin tosi paljon maaleja nopeista hyökkäyksistä. Nyt Jokerit puolustaa nopeita hyökkäyksiä, ainakin tilastojen mukaan, sarjan parhaiten. Kiekko-Vantaan kanssa aika hyvä siinä, mutta tämä on niinku ollut se isoin muutos nimenomaan puolustuspelin kehittyminen, kun taas hyökkäyspeli on vähän heikentynyt, mutta samaan aikaan kun hyökkäyspelin tilastot on vähän heikentynyt, niin kuitenkin sitten se viimeistelyprosentti on mennyt sinne NS-normaalille tasolle. Mutta tuleeko toi puolustuspelin parantuminen nyt käsikädessä sen kanssa, koska tiedetään, että ihan alkukaudesta ei hirveän rohkeasti trappiin vedetty, mutta sitten ruvettiin vetämään. Niin tuleeko se nyt käsikädessä sitten sen kanssa, että trappiin ruvettiin vetämään, niin sitten tilastotkin tai sun datat rupeaa pikkuhiljaa näyttää paremmin? Se on varmasti just näin. Niin kuin mä sanoin, Jokerit vastaan tehtiin nopeista hyökkäyksistä paljon maaleja. Se tarkoittaa sitä, että siellä ei välttämättä ollut silloin se 5 pelaajaa pelin alla. Ja nyt sitten ehkä se Jokereiden hyökkäyspeli mahdollistaa sen, että ollaan puolustuspeli valmiimpia myös. Ja ei lähdetä hönkin päälle niin kovaa, jolloin siellä ei ainakaan joka tilanteessa ole aina se 3 äijää vastustajan maalin takana, kun lähdetään hyökkäämään. Juusolla oli siellä käsi pystyssä. Joo. Tähän yhtälöön täytyy lisätä maalivahti. Totta. Koska nyt tavallaan se konteksti muuttui niin kuin Sisu Heikkerillä aika lailla täysin siitä, että se oli viime kaudella maalivahti, joka torjui kiekkoja lähtökohtaisesti sellaisissa tilanteissa, että siinä oli 5 omaa ukkoa kiekon ja maalin välissä. Sitten tultiin tähän kauteen, Duffan jarrulätkä laitettiin niin kuin mappi ööhön
ja ruvettiin niin kuin luistelemaan siellä kentällä niin perkeleesti ja muutenkin koheltamaan. Siellä tulee sellaisia 2-1 hyökkäyksiä. Mä muistan, mä olin katsoa sitä, se oli se vika harkkapeli Vantaata vastaan. Mä ajattelin, mikä helvetin sirkus täällä on menossa. Se oli ihan karmeita. Mutta et selkeästi niinku huomasi sitten ehkä myöskin sen, että Heikkeri oli vähän sellaisessa suojatussa roolissa viime kaudella, että se ei niinku tuossa uudessa kontekstissa pystynytkään sitten niinku ottamaan niissä hetkissä joukkuetta reppuselkää, kun se olisi pitänyt torjuukin se 2-1 hyökkäys. Että se oli se alkukauden tarina vähän se, että niinku, siitä tulee se kehä, että omista paikoista ei saada sisään ja sitten vastustaja saa pari lahjatilannetta ja sinne tekee molemmista ja sitten on niinku entistä enemmän painetta. Et kyllä mun mielestä se aika paljon rauhoittu kyllä se tilanne siinä, kun Vehviläinen tuli sisään, että onko 2 peliä Jokerit hävinnyt muistaakseni niin kuin Vehviläisen aikana. Että ammattimies on ammattimies, vaikka ei sillä tietysti niinku ura ollut missään nousukiidossa viime vuosina. Mutta. Onko tässä osin sit myös sitä, että Sisu vähän jäi sen pelitavan uhriksi, että samaan aikaan kun Vehviläinen tuli sisään, niin myös ne puolustuspelaamisen statsit on parantunut, että tämä on niinku double whammy periaatteessa. Kyllä. Että se menee sitten niinku käsi kädessä se asia siinä, mutta ehkä siinä tuli vähän, ehkä se vähän paljasti nyt se, että se Heikkeri, niin sanotaan, että olisi ollut kiva nähdä se viime kevään karsintasarja, jos siellä olisi ollut Vehviläisen niin kuin tasoinen mokke Jokereilla, että mihin se olisi riittänyt. Että ei se Heikkeri huonosti pelannut, mutta se ei ollut myöskään sellainen pelaaja, joka olisi tavallaan, koska se hävisi Partosakille ihan 100-0 sen niin kuin maalivahti mittelö siinä. Siis sehän oli ehkä, kuka voi tykkää kenestä vaan ja niin kuin Sisu Heikkeri voi olla maailman paras jätkä. Eikä mulla ole niin kuin mitään pahaa sanottavaa aika lähellä silleen. Muuten onkin. Niin, mutta mun mielestä se, että niin kuin just Duffan jarrulätkä ja se, miten Jokerit puolusti viime kaudella, tarkoitti sitä, että se on ihan sama, olisiko siellä ollut JV vai Heikkeri maalissa, niin tilastot olisi näyttänyt paremmalta tai olisi näyttänyt hyvältä, koska se joukkue puolusti kuin eläimet. Et ei siellä niin kuin A-luokan maalintekopaikkoja oli 1-3 pelissä vastustajalle tyyppisesti, niin silloin sä voit laittaa Läskisalosen sinne ja se näyttää hyvältä. Mutta sitten kun sieltä tulee 3,5 miljoonan liigajoukkue, missä on Ryan Lash, niin sit jos sulla on Raakile nuori maalivahti, joka on Mestiksessä saanut pelata tollaisen puolustuksen takana, niin kuin itsevarmuus on varmasti huipussaan, kun sä päästät 0,8 maalia per pelissä. Mutta sit jos se on koko kauden aikana missään vaiheessa valmistettu siihen, että sieltä tulee 3,5 miljoonaa edestä liigatason viimeistelyä, niin sun pitää pystyä nostaa sun taso yhdessä yössä 3-4 leveliä ylöspäin. Se yksi ei riitä. Ja niin mä voin kuvitella, että tommosen kevään jälkeen, kun sut käytännössä höyhennetään siellä kentällä pelistä toiseen, Risu pelasi jonkun pelin ja sitten oli Lipiäinen pelasi jonkun pelin, mutta ihan sama. Sisu oli se, jonka kanssa me kaaduttiin. Kaaduttiin joukkueena. Se ei ole Sisun vika missään tapauksessa, mutta se oli liian kova paikka Sisulle maalivahtina. Ja se, että en tiedä, eikö löytynyt, koska se on myöskin fakta, että Mestikseen ei ole ihan niin helppo löytää pelaajia, vaikka sulla on Valtteri Filppola ykkösen keskellä. Niin voiko olla, että me ei saatu vaan niinku riittävän kovaa vahvistusta sinne tolppien väliin? Sitä mä en tiedä. Mutta toi niinku tällä kaudella se, että niinku, kun Vehviläinen tuli joukkueeseen ja mitä on tapahtunut sen jälkeen, niin kun pelitavallinen asia. Kun Vehviläisen mailapeli, hän on aivan eri leveleillä kuin kenelläkään muulla tuossa sarjassa, niin asia, mikä on tapahtunut nyt Sisun pelissä on se, että se ei tehnyt viime kaudella sitä kertaakaan, että se on mennyt oikeasti hakemaan mailalla ja se sen jälkeen pelaa ylöspäin. Eli nyt kun sillä on esimerkki näyttämässä, että mitä voi tehdä, joka oikeasti pystyy viemään sitä eteenpäin, niin Sisulla on mahdollisuus tällä kaudella ottaa se steppi, mikä sen olisi pitänyt viime kaudella ottaa, sen takia, kun sillä on parempi kirittäjä. Ja Vehviläinen on ilmeisesti niin kuin
se on vähän semmoinen nörttikai jääkiekosta ja semmoinen niinku kiekkotyyppi, että se voi olla, että se on oikeanlainen henkilö. En tunne sitä, en tiedä, mutta näin on kuullut. Että se olisi oikeanlainen tyyppi, keneltä nuori maalivahti voi oppia. Ehkä tuossa on vielä se, niin kuin Jokerit on sarjan paras joukkue voittaa silloin niin kuin niitä laitapelejä, kun vastustaja dumppaa kiekkoa alueelle, niin tuossa varmasti auttaa myös se maalivahti, koska vastustaja joutuu aika paljon dumppaamaan. Niin myös se, että se maalivahti pystyy katkaisemaan ne pelit jo ennen kuin ne alkaa, niin silloin varmaan iso vaikutus. Ehkä tuosta karsintasarjasta täytyy vielä sanoa se, että vaikka siellä olisi ollut Vehviläisen tasoinen maalivahti, niin ei se yhtään maalia olisi kuitenkaan Bartosakin taakse tehnyt enempää. Joo, ei niinku pelkästään veskareihin kaaduta, mutta siinä on myös se mentaalipuoli, että kun sä luotat siihen veskariin, se on kokenut jo tuolla harrastesarjassa, että jos sulla on veskari, jos et ole ihan varma, onko se nousu- vai laskuhumalassa, niin versus se, että siellä on niin, versus, että siellä on se pahvi, mikä laitetaan siihen. Siihen pahviin luotti silloin enemmän. Eli siis sanoit sä nyt, että Jokerit olisi luottanut enemmän semmoiseen pahviin viime keväänä. Ei puhu omissa Ei vaan. Tarkoita sitä, että sillä on kollektiivinen vaikutus itseluottamukseen. On ihan järkyttävä. Jos joukkue ei luota maalivahtiin, niin se näkyy joukkueen pelissä. Näinpä. Se on ihan selvä. No, mites Juuso, keskustelupalstoilla jonkun verran sitä mieltä, että Jokereilla ei ole pelitapaa, tai Tomek Valtosella ei ole pelitapaa. Näetkö sä pelitapaa vai onko se vaan semmoista kohtamista ja sekoilua? Palstan lukeminen pitäisi ensinnäkin kieltää ihmisiltä. Se on ihan ensimmäinen asia. Siellä joku sanoi, että narriradio pitäisi kieltää, mutta hei, mennään näillä. Niin, eli tässä on aika helppo yhtyä Juuson äskeiseen kommenttiin. Mikä on pelitapa? Niin, se mitä mä oon ymmärtänyt, niin se on se, että joukkue pelaa toisteisesti jollain tavalla, toteuttaa jotain yhdessä laadittua suunnitelmaa tai noudattaa jotain yhteisiä sääntöjä edistääkseen peliä. Joo. Näin mä jos mun pitäisi asettua tämmöiselle filosofiselle tasolle, niin... Joo, jonkinlainen strategia siitä, että miten se vastustaja aiotaan voittaa sillä kentällä. Se on varmaan sen pelitavan ydinasia. Kyllä mä luulen, että yleensä jääkiekkojoukkueella on tällainen asia, että ne vähän miettii sitä, että miten se vastustaja voitaisiin siellä voittaa. Sitten painotukset varmaan vaihtelee sen mukaan, että jotkut valmentajat muovaa enemmän vastustajan mukaan. Jotkut valmentajat taas sitten luottaa siihen, että meillä on joku oma tietyt periaatteet, minkä kautta toimitaan. Ja sitten jos vastustaja rikkoo sitä, niin sitten me kestetään se ja kuitenkin koitetaan pitäytyä niissä omissa jutuissa. Että ehkä se, miksi Palstalla nyt tästä vouhotetaan, voi liittyä siihen, että viime kaudella se Duffan juttu oli niin hirveän, se oli vähän sellainen jääkiekko-pelitapa tyhmille katsojille, että joka ikinen katsoja kyllä pihtiputaa mummo mukaan lukien, niin sai kiinni siitä ideasta, mitä siinä tapahtuu siinä pelissä. Vähän sellaista vähän sellaista Jukka Jalos-tyyppistä maajoukkue-lätkä hommaa, eli hirveän simppeliä ja siinä ei mitään sellaista kovin ihmeellistä tapahtunut. Mutta sitten siinä karsinassa se ehkä näytti, että siitä koneistosta puuttuu vähän palasia, jolla sitä olisi voinut pelikanssia haastaa. Ehkä sitten nyt varmaan tämä syksy on ollut sitä, että siinä on kasvatettu tiettyä toimintakapasiteettia siinä joukkueen pelaamisessa. Ja sitten se pelaaminen on ollut tavallaan vastoin vähän sellaista, sellaista luontaista tavallaan pelin virtaa vastaan. Et on ehkä prässätty jossain vaiheessa siihen malliin, että joku toinen joukkue olisi tehnyt jossain tilanteessa muuta. Et tästä mun mielestä hyvä esimerkki on Pekka Virta silloin Lukossa. Pari ekaa kautta ne veti tuloksellisesti aika vihkoja. Se oli aivan idioottimaista lätkää, mitä ne pelasi. Kun ne kiekotteli ne pakit, sitten ne lopulta menetti sen kiekon omalla siniviivalla. Tavallaan siinä oli se, että kasvatettiin sitä pelaajien kapasiteettia toimia jollain tietyllä tavalla.
ja vaan niin kuin harjoitettiin sitä asiaa. Mä luulen, että Jokerit teki tuossa syksyllä vähän niin kuin samaa asiaa, että siellä yritettiin tiettyjä niin kuin käyttäytymismalleja saada niille pelaajille vähän niin kuin selkäytimeen, että se pelaaminen olisi monipuolisempaa. Mä oon käsittänyt, että eikö joku Jokeripelaaja on kommentoinutkin tätä asiaa just. Henriksson viime jaksossa. Niin mä just mietin, että oliko se Henriksson meidän viime jaksossa, että se on just, että tavallaan hakataan sitä tiettyä pelitapaa ilman sitä trappia tavallaan niin pitkään, että sitten kun siihen trappiin vedetään, niin silti se edellinen, se karvaavampi pelitapa jää sinne takaraivoon ja sitä pystytään toteuttamaan siitä huolimatta, että sinne trappiin välillä vedettäisikin. Mutta sitten tässä on aina vähän se sudenkuoppa, mikä on ollut tosi pitkään niin kuin suomalaisessa jääkiekkoissa. Ehkä viime vuosina se on vähän murtunut, mutta joka syksy kaikki valmentajat julisti joka ikisessä lehdessä, että nyt me pelaamme aktiivista jääkiekkoa. Ja sitten ekat ehkä kuukausi 2 pelattiin niin sanottua aktiivista jääkiekkoa, joka tarkoitti sitä, että luisteltiin niin perkeleesti ja karvattiin niin perkeleesti. Ja sitten joulun jälkeen ei pelattukaan enää niin. Että tavallaan sitten niinku kaikki se hävisi. Että tavallaan saa nähdä, että pystyykö niinku Valtonen, Immonen välttämään sen sudenkuopan, ettei vaan niinku ole silleen, että no me ollaan syksyllä pelattu jollain tapaa ja nyt me ei enää muisteta siitä jutusta mitään. Että tavallaan miten saa sen punaisen langan ja jatkumon säilymään koko sen kauden läpi niin, että se pelaaminen sitten kun ollaan siellä pudotuspeleissä on sellaista, että siinä on mukana niitä elementtejä, mitä siinä on niinku kauden aikana tuotu siihen peliin. Yksi, mikä Tomek Valtoselta on toistunut tosi usein, on tämä duunin tekeminen. Että tehdään duunia. Näkyykö se jotenkin? Mä otan tämmöisen pienen datanoston. Jos verrataan pelattuihin peleihin, niin Jokerit on kilometrimääräisesti luistellut sarjassa toisiksi vähiten. Okei, toisella puolella taas on se, että tämmöisiä nopeita pysähdyksiä ja nopeita kiihdytyksiä Jokereilla on molempia sarjassa 3. eniten. Mutta jos käytetään vaikka puhtaasti luisteltuja kilometrejä per ottelu, niin Jokerit ei ole työtelijän joukkue, jos tämä mielletään työnteoksi. Mutta sitten toki esimerkiksi mainitsit Pekka Virran, siellä Pekka Virran kädenjälkihän näkyy nyt vaikka Tuton pelitavassa. Siellä on just tätä pakkien kiekottelua, mitä Marjeta peluuttaa. Niin toki varmaan pelitapa luo sitä, että niitä kilometrejä tulee, kun siellä kiekotellaan ja haetaan vauhtieroja. Mutta jos puhtaasti luisteltuja kilometrejä katsoo, niin ei olla kyllä kärjessä, mutta pitääkö meidän se olla? Se on hyvä kysymys. Et mitä se luistellut kilometrit oikeasti sitten kertoo? Eniten luisteltuja kilometrejä on Kiekko, Vantaa, Ketterä ja Tuto. Tässä Juuso mainitsi siinä alussa toi esiin tämän sota-analogian hyökkäävästä ja puolustavasta, niin voin olla väärässä, mutta ainakin hyvinkin pitkälti niin kuin pallopeleissä ja monessa lajissa on, että joko sä oot jahtaaja tai jahdattava, niin jääkiekkopelissä kiekollisena sä oot se, jota jahdataan. Ja yleensä se jahtaaja on se, joka joutuu juoksemaan enemmän. Eli tässä tapauksessa sä varmaan löydät sieltä jonkun datan siitä, että kuinka paljon meillä on ollut kiekko niin kuin otteluaikana. Niin Jokerit kuitenkin, tää on ihan mutu, ballpark, mutta meillä on varmaan 60-pinnaisesti ainakin kiekko pääasin pelissä. Voi olla ylikin. Joka tarkoittaa sitä, että mekin pelataan sitä rännikiekkoa ja kaikkea muuta, pelaajat liikkuu, mutta koska me hallitaan sitä kiekkoa, niin se on se kaveri, joka joutuu luistelemaan koko ajan enemmän sen takia, kun niillä on kiire meidän perässä. Ja meidän jätkät sitten taas pystyy pienemmällä liikkeellä tekemään enemmän asioita aikaiseksi liikuttamalla sitä kiekkoa. Niin se, että ollaanko me työtelijän joukko ja luistellaan vähemmän kuin muut, niin mun mielestä se saattaa korreloitua todennäköisesti enemmän siitä, että me pidetään niin paljon enemmän kiekkoa, että ne muut joutuu jahtaa meitä. Mun mielestä, onko Jokerit tällä hetkellä työtelijän joukkue Mestiksessä, niin se nyt on ihan sanaheli. Nämä asiat muuttuu niin paljon pelin sisällä, että just edellinen Hermes vierasmatsi, kun oltiin Kokkolassa, niin olin paikan päällä katsomassa, niin oliko silloin Jokerit työtelijän joukkue? Ei ollut. Hermes oli työtelijämpi. Hermeksellä kävi myös vähän tuuria, mutta sä tarvit vähän tuuria, että sä voit voittaa jääkiekko-otteluita. Niin ehkä se, mikä näkyy, onko se sitten pelitavallinen ero, niin kuin Duffa ja Tomekin lätkän välillä, mutta kyllä meidän jätkät luistelee enemmän
kuin viime kaudella, kovempaa. Niin kun, mutta se on sitten, että onko se tämä Tomekin hurlumheikiekko versus se Duffan rännikiekko, niin onko se ero siinä, niin sen voi joku viksumpi sitten kertoa. Itse väittäisin, että on. Musta se on aika selkeä, kun vertaa näitä kahta pelitapaa. Et jos vertaa sitä Duffan vahvasti puolustuksen kautta, kun sit, niin kun, et kaikki vastahyökkäyksetkin mieluummin pudotetaan uudestaan alas niin pitkään, että se oikeasti on ehyt se viisikko rivistö, millä lähdetään kohti sitä hyökkäysaluetta, kun taas Tomekin joukkue tekee selkeästi enemmän sitä, että heti kun kiekko on irrallaan, niin saman tien lyödään kiinni siihen ja pyritään painamaan se kiekko vastustajan päätyyn, eikä lähdetä enää pudottamaan oman alueen kautta. Ja tästä nopeasti vielä aiheeseen liittyen, niin siis mun täydellisessä pilvilinna pumpulimaailmassa jokerikiekko on nimenomaan sellaista, joka ikiseen tilanteeseen mennään 900 lasissa. Jos on mahdollisuus taklataan, jos on mahdollisuus laukoa, niin lauotaan. Siis suoraviivaisuutta, semmoista hurlumhei-lätkää, koska niinku, mä oon aivan helvetin kyllästynyt katsomaan suomalaista jääkiekkoa sen takia, kun se on niin saatanan tylsää. Siis rakas avovaimoni on Ilves-fani ja jonkun verran tulee katsottua niinku liigapelejäkin himassa. Mä tykkään, Hölö tekee Ilveksessä hyviä asioita. Mutta siis jos sä otat tuolta jonkun random kärpät jyppimatsi, se on semmoista 2 traktorin niinku kanssakäymistä. Ei siinä ole niinku mitään järkeä. Ja sitten se joku ilta, kun sä mietit, että olisi kiva katsoa lätkää, avaat telkkarista, sieltä tulee SHL tai Sveitsin liigaa, niin mua alkaa itkettää. Se on niin paljon paremman näköistä lätkää. Se on toki taitotaso SHL:ssä ja Sveitsin liigassa on paljon kovempi kuin Suomessa, joka myöskin korreloituu suoraan siihen pelin tasoon. Mutta kyllä niinku tää suomalainen jarrulätkä, niin vittu tehkää jotain, please. Ja hetken kuluttua itse asiassa päästään nimenomaan kyllä vertailemaan noita liigoja, mitä tuossa äsken mainitsitkin, koska tullaan juttelemaan tässä jaksossa myös tuosta sarjajärjestelmän uudistuksesta ja että mitä se mahdollisesti tuo Suomi-kiekkoon tullessa. No, tässä oli mielenkiintoinen just mitä sä mainitsit tää, että mikä on tää niinku peli, missä pakitellaan ja mennään niinku struktuurilla versus sitten tää niinku reagointiin ja ehkä enemmän yksilötaitoon perustuva tämmöinen niin kuin nopeatempoinen peli. Sehän vaatii enemmän taitoa pelaajalta, ainakin näin maallikon ajatellen, että jos sä pelaat nopeasti, tilanteet tulee nopeammin, sun pitää lukea peliä paremmin, sun pitää reagoida eri tavalla. Todennäköisesti sun pitää semmoista pelitapaa myös harjoitella eri tavalla, jotta sä meet tutka päällä ja löydät ne syöttösuunnat. Ja tämähän on tavallaan se suunta, mihin käsittääkseni, mitä Saarnikin on sanonut, jokerikiekko halutaan viedä. Eli haetaan se sen yksilötaidon kautta se niin kuin toimiva joukkuepeli. Ja että pelaajat oikeasti junnusta asti oppii siihen, että meillä ei ole yhtä struktuuria, yksiä raiteita, mitä pitkin mennään, vaan nimenomaan rakennetaan se peli pelaajien kautta ja sitten tuodaan se pelitapa siihen tukevaksi. Ehkä suomalaisessa jääkiekossa se on ollut enemmän toisinpäin, että on hyvin vahvasti jo nuorena nojattu siihen pelitapaan ja sitten ne pelaajat on opetellut sitä pelitapaa ja sitten kun pitää muuttaa peliä, niin ne onkin vähän hukassa. En tiedä, onko tässä niinku, saatteko te kiinni tämmöisestä ajatuksesta? Niin, nämä menee aina tällaista sykliä, eli muoto vastaan muodottomuus. Ja Suomi-kiekossa pitkään oli vallalla tällainen niin kuin muodon kultivointi. Ja nyt huomaa kyllä, että noin niin kuin maajoukkueet on vähän sellaisessa mitään sanomattomassa tilanteessa, että siellä ei ole sellaista ehkä oikein niin kuin ideaa tällä hetkellä, että mitä me ollaan ja miksi me ollaan ja mitä me tehdään. Ja Mä luulen, että maajoukkue puolella suomalainen jääkiekko on kärsinyt myös aika paljon just sen takia, tai ylipäätään maajoukkuekiekko ei edes Suomessa, vaan kansainvälisesti on kärsinyt sen takia, koska pitkä aikaa ensinnäkään maailman parhaat ei ole näissä kisoissa ollut. Toinen on se, että MM-kisat on joka vuosi. Ja sekään ei jaksa tavallaan enää samalla tavalla. Kyllä nyt varmasti pelaajia sytyttää, aina kun sä laitat leijonapaidan päälle tai maajoukkuepaidan päälle, niin se on aina kunnian asia. Mutta joka tapauksessa onko se niin iso asia enää siinä vaiheessa, kun sä voit voittaa sen yhden turnauksen vuodesta toiseen, vastaan sitten se olympiaturnaus esimerkiksi, minkä sä voit ottaa vaan kerta 4 vuoteen. Mulla on itse asiassa jääkiekko MM-kisoja niin kuin puolustava puheenvuoro. Anna palaa, enkä mä nyt ihan suoraan sitä dissakkaan, mutta kyseenalaistan. Siis se, että niin kun jääkiekko, meidän kuplassa jääkiekko on suuri ja mahtava. Kun mä kerron mun australialaiselle kavereille jääkiekosta, niin ne alkaa puhua mulle kriketistä. Mä katson niitä kuin hölmöä ja ne katsoo mua kuin hölmöä. Meidän
pikkuriikkinen laji on pelatuin laji 3 maassa maailmassa. Kanada, Suomi ja Latvia. Sitten on Ruotsi, Tsekki. Nyt on alkanut Saksa ja Sveitsi nostaa päätään. Jenkit tietysti, missä pelataan, mutta Jenkeissä lätkä on ihan koiranpaska. Kyllä. MM-kisat pitäisi aina pelaa Tsekeissä viime vuosien perusteella. Kerran vuoteen voi antaa Suomi-Ruotsi-akseli tai Suomi-Latvia, mutta Tsekeissä mielellään joka vuosi jatkossa. Halpaa kaljaa, hyvät dibadaba, mutta näin. Unohdetaan se Kanada kokonaan. Joo, Kanada veks. Mutta siis se on tälle meidän pienelle lajille mahdollisuus tuoda ihmiset yhteen. Mä en ole kuullut yhtään ihmistä, joka on käynyt lätkä MM-kisoissa ulkomailla, joka on ollut silleen, että olipa paskareissu. Kaikki kertoo aina siitä, että miten siisti juttu se oli. Ja sen yhden kerran, kun sä satut sinne silloin, kun sun maa voittaa ne kisat. On ne kotikisat tai jossain muualla. Se on muisto, jonka joka ikinen ihminen muistaa koko loppuelämänsä. Niin se, tää on niinku mulle puhasta urheiluromantiikkaa. Se, että onko tuolla futisfanit vittuilee, että saatanan kendojanari, meet kattoo vähän Skoda-kappia kendokisoihin. Ja sit se kannustaa Manchester Unitedia, eikä se ole käynyt koskaan Old Traffordilla. Niinku, tämmöisiä, mutta se, että niinku, miksi se pitäisi ottaa pois niiltä ihmisiltä? Varsinkin se, että säkin JV, kun toukokuussa tulee lätkä MM-kisat telkkarista, niin katotko, kun Suomi pelaa? En edes jokaista matsia nykypäivänä. Sanon ihan suoraan, en nykypäivänä. Siis mä katon tavallaan, että jos pelataan jotain pientä piskusta Unkari-tyyppistä vastaan, niin en välttämättä katso sitä. Niin, se ei ole prioriteetti. Mutta sitten jos on semifinaali, missä on Suomi-Ruotsi, niin sä huudat kaljakädessä televisiolla. Aivan varmasti. Niin. Ja törkeyksiä. Niin, kyllä, ja tää on se juttu, että sitten puolet Suomesta kirjoittaa someen, että siellä nyt katsoo jääkiekkoa, syö makkaraa ja huutaa kaljapaissa. Mitä vittua sitten? Se on parasta. Ei se ole keneltäkään pois. Ei se ole keneltäkään pois. Niin sen takia mun mielestä se on kaunis tapahtuma, joka tuo ihmiset yhteen. MM-kisoista ei melkein ikinä ei siellä ole mitään, että tapellaan joidenkinkaan. Ei siellä ole ultra. Se on vaan sellainen niinku lätkäjunttien kokoontumisajot, missä ne saa olla lätkäjuntteja. Ja mun mielestä se on ihan helvetin kaunista. Ehkä Toi on ihan hyvä puheenvuoro kyllä MM-kisojen puolesta, ei siinä. ettei me liian leijonat podiin. Mä tartun vielä tähän kiinni, mitä Juuso sanoi tästä muoto vastaan muodottomuus. Näetkö että Jukurit Olli Jokisen johdattamana loi niinku disruptio ja ne menestyi sitä kautta, että niillä oli täysin muista poikkeava pelitapa, jossa korostui se muodottomuus? Joo, varmaan. Ja ehkä mistä ne sai kilpailuetu, oli varmaan se niinku yksilöiden kehittäminen. Mä luulen, että ne panosti vahvasti siihen. Niillä oli nuoria niinku eteenpäin menossa olleita pelaajia. Että nyt sitten tuntuu, että Jokinen on sitten vähän sen niinku ideansa kanssa hukassa nyt tuolla sitten stadin punaisissa. Mutta siellä Jukuressa niin se varmasti oli se idea, minkä varaan se niinku rakensi sitä. Tästä Olli Jokisesta nuorista pelaajista muista. Me oltiin 2019 Jenkeissä katsoa NRI muutama friendin kanssa ja silloin laitettiin sähköpostia South Florida Hockey Academy, että saadaanko tulla käymään treeneissä. Vastasi, että totta kai tervetuloa ja mentiin sinne Harkkahallille jonnekin sinne Sunrise-huudeille ja ei tiedetty, että onko meitä joku vastassa tai mikä tilanne, niin sitten käveltiin siellä Harkkahallilla ja itse Olli Jokinen tulee vastaan, että te vissiin laitoitte sähköpostia. Ennen kuin me oltiin sanottu sanaakaan. Eli Suomi-paidat päällä. Ei edes ollut, mutta suomalainen tunnistaa suomalaisen. Ja sitten me jauhettiin sen kanssa 15 minuuttia. Se kertoi siitä niin kuin systeemistä, mikä siellä oli. Niin kuin miten se homma toimii. Mä en nyt mene siihen, koska muuten me istuttaisiin tässä vielä huomennakin, kun mä alan kertoa tarinaa jenkkireissusta. Mutta Jokinen kertoi siitä niiden jutusta ja miten se toimii ja siitä, että näytti, että tuolla oliko U18 treenit, missä oli silloin niin kuin 8 tulevaa ykköskierroksen varasta. Mun mielestä 6 niistä varattiin ykköskierroksella. Ja niin kuin sen reissun jälkeen mä vähän seurailin sitä SFHA-juttua jonkun verran. Ja sitten kun tuli tieto, että Jokinen siirtyy Jukureihin päävalmentajaksi, ja mä luin juttu, kaikkialla oli vaan, että farssia, ei mitään järkeä muuta. Me jututtiin sillä friendien kanssa, että vittu kun nämä ihmiset tietäisivät, että minkälainen coachi tuolla on tulossa. Me katsottiin sitä Jukureiden niin kuin pelaajalistaa silleen, että niin keski-ikä on 14 vuotta suurin piirtein. Nämä on ihan pentuja tämä koko joukkue täynnä.
Sitten kun sä tuot sinne Olli Jokisen kaltaisen kaverin, joka on valmentanut ykköskierroksen varauksia Pohjois-Amerikassa. Että jos se tuo se pohjoisamerikkalaisen mentaliteetin ja Jokisen vaatimustasohan on aivan älytön. Siellä ei todellakaan pelleillä siellä treeneissä. Niin sit kun se saa tommosen nuoren joukkojen puhaltaa siihen yhteen hiileen, niin hyi helvetti se tekee rumaan jälkeen. Nythän sillä on ongelma, koska sillä on joukkueellinen hautakiviä. Koska siellä on niin kuin, mua harmittaa se, että IFK on noin vitun surullisessa tilassa, koska hyvä jokerit tarvii hyvän IFK:n ja hyvä IFK tarvii hyvät jokerit. Sen takia, että me saadaan se kunnon vastakkainasettelu. Niin nyt siellä on toimisto täynnä idiootteja ja Nybondas, joka pyörittää sitä koko saatanan kartellia, niin eihän niinku, ei siinä ole mitään järkeä siinä touhussa. Niin Jokinen kärsii siitä tällä hetkellä ihan helvetisti. Voihan kun sinne sä katot, jotain mitä järkeä se tulla teki nyt, kun Jukureissa, Pesonen lähti. no ei, kun Nybondas on siellä kaiken takana. Sehän on se juttu. Nehän olisi niiden surullisen kuuluisa tiedotustilaisuus. Niin niiden piti ilmoittaa pelaajasta. Pesonen oli hoitanut kaiken, mutta kun Nybondas oli kesämökillään kalastamassa tyyppisesti, niin se ei ollut viittinyt katsoa sähköpostiaan 2 viikkoon. Se pelaaja meni ohi ja se, kenen tulee mediaateen kertomaan, että ei ole mitään kerrottavaa. Ja ei ne voi heittää, ei me voida kertoa, että no kun Nybari oli mökillä kalastamassa, niin ei saatu pelaajaa ulos. Mutta sen takia se koko homma ei toimi, kun Nybari on siellä taustalla ja se on omistajien kaveri. Ja omistajia ei kiinnosta vittuukaan, kun rahaa tulee sisään, kun jengi käy peleissä, ihan sama voittaisi ne vai häviikö. Mutta sitä mä koitan tässä sanoa Olli Jokisesta, että jos sä antaisit sille oikeasti kunnon joukkueen, että sillä olisi oikeasti nuori ja niin kuin nälkäinen joukkue, niin se tekisi aivan hirveätä tuhoa. Tässä tullaan ehkä siihen myös, mennään vähän ensi kauden joukkueen rakentamiseen, mutta yhtä lailla Jokerit on mun mielestä siinä asemassa, että meillä pitää olla paperilla se paras joukkue, kun lähdetään kauteen. Noin niin, jos vähän kärjistetään. Ja monesti sitten taas niillä surullisen kuuluisilla palstoilla dumataan, jos siellä on vääränikäinen ja väärillä meriteillä oleva pelaaja vaikka kakkosen keskellä. Kun ei tavallaan ymmärretä sitä, että myös se kehitys, mitä sen kauden aikana voi tapahtua, vaan kaikki pitää olla mulle heti nyt, ja se joukkue pitää olla niin kuin jäätävän kova, ja kesän mestaruus pitää olla varma. Niin tässä tullaan myös Jokereissa siihen, että kun sanotaan, että halutaan kehittää nuoria pelaajia, olla omavaraisia, 50% omia kasvatteita, tai Jokerin junnuissa vähintään 1 kauden pelanneita, niin se vaatii myös uudelleen asemmoitumista faneilta siihen, että se meidän jengi ei ole se pistepörssin kärki viimeiseltä 3 kaudelta, vaan sieltä tulee niitä pelaajia, kenellä pitää olla myös varaa ottaa niitä steppejä kauden aikana. Joo, eikö se on just näin, koska nyt jos katsoo, se on ihan sama, että mikä huhu tulee. Tai mikä, no tällä hetkellähän kaikki on ollut pelkkiä huhuja ton sarjajärjestelmän uudistuksen jälkeen. Tarvittaa yhtäkään virallista pelaajaa vielä ilmoittaa. Jokerit ei ole vielä ilmoittanut, niin aina sieltä löytyy niitä vikisijöitä, mutta katon nyt noita tehoja ja katon nyt ja katon nyt tätä, että ei tää kelpaa. Ja sitten niinku kuitenkin ollaan tyytyväisiä siitä, että kerätään uudestaan sitä ostojoukkuetta, mikä oli aika ysärityyliä aikana. Se ehkä mikä tuossa nuorten pelaajien kehitys ja isojen tähtien tuominen niin kuin joukkueeseen muualta ei mun mielestä poissulje toisiaan, mutta se vaan pitää tehdä niin, että sulla ei ole 4 ketjua ostopelaajia, vaan sulla pitää niin kuin paskapuhe sikseen. Helsingin Jokereilla ei voi olla ykkössentterinä ketään vitun turistia, kun pelataan liigaa. Vaan ykkösen sentteri on sellainen, että joka ikinen muu joukkue katsoo sitä kuolaposkelle, että vittu oispa toi meillä. Sellainen pitää olla Jokereiden ykkössentteri. Koska siinä pitää olla sellainen koodinimi Nathan McKinnon, että oikeasti tää on nyt Jokerit, eikä mikään jyppi tai vittu keupa. Mitä heiltä pois ottamatta. Mutta niinku se, että sinne pitää olla sinne kärkeen niinku oikeasti ihan helvetin isot panokset. Mutta sinne pitää jättää myös tilaa sitä varten, että meidän nuoret pelaajat pystyy ottaa niitä askelia. Ja sitä niin kuin mun mielestä mä rukoilen ja toivon, vaikka en uskonnollinen mies olekaan, että Alexander Forslund kykenee ottamaan sen stepin, mikä vaaditaan täysin mestistä pilkkanaan pitävästä ykkössentteristä helvetin hyväksi liigatason kakkosentteriksi ja sitä kautta ykkössentteriksi. Se viitta, mitä jotkut meinaa Forslundin niskaan laittaa liiga ykkössentteriksi,
on aivan helvetin iso ja painava, koska vaatimustaso on ihan eri leveleillä. Eikä pelkästään pelillisesti, vaan siis henkiset paineet ja muut, että sä vedät tuota orkesteria perässä. Jep. Ja se, että mä törmäsin jouluostoksilla Filppulaa verkkokaupassa tuossa viime viikonloppuna. Ja mä sitten kysyin siltä, se sattui tulee kassajonossa taakse. Et en mennyt sinne repii hihasta ja kyselee nimmareita, mutta sattui tulee kassajonossa niin se taakse. Tuli repii sua hihasta. Niin, kato moro, mitä jätkä. Omistajatakki päällä, totta kai. Ei niin mä ehdotin silleen, että jos siirretään painonnostoa vuodella eteenpäin, tulee vetää vielä yhden kauden ja sitten Valle oli, että no kyllähän se Forslund, että sä nyt tiedät, että me molemmat tiedetään, että Forslund ei ole ykkösen sentteri liigassa. Että kyllä, että sinne jonkun meina sitten tuoda, kun eikö se kuitenkin omistajaportaassa istu sekin herra nykyisin. Kyllä. Mutta kaikki nämä huhutut pelaajat, toi Lappeenrannan Emil nyt oli vähän silleen, se nyt on aika varma, koska kaikki nyt tiesi, että se teki vuoden sopparin, jotta se voi tulla takaisin Jokereihin, jos ja kun. Sitten nämä potentiaaliset muut haut on mun mielestä just sellaisia ykköskorin jätkiä, joita tarvitaan, mutta samaan aikaan jotkut ajattelee, että koko ajan pitäisi tulla nimiä, mutta kun enää ei ole montaa nimeä, mitä voi tulla. Tuolta mestisjoukkueessa on semmoinen reilu kourallinen pelaajia, jotka itse henkilökohtaisesti näen kykeneväisiksi pelaavaan mestistä. Nuoria ukkoja, joilla on mahdollisuus ottaa steppiä. Esimerkiksi Riku Tuomola. Se ei ole ykköspakkiparissa liigassa, mutta se varmasti saa mahdollisuuden liigassa. Saku Forsblom todennäköisesti saa mahdollisuuden liigassa sen takia, että se on kantanut C-rinnassa Filppulan kautta pois luettuna. Ja se, että mulla on itselläni omat pelot siitä, että riittääkö Forsblomilla liigaan. Mä toivon, että riittää, mutta samaan aikaan on realismi siitä, että se on ollut pelaaja, joka on roikkunut liigaa ja mestiksen välillä. Pelaa tosi isolla sydämellä joukkueelle. Se on kapteeni ja sillä se duunilla, niillä blokeilla, mitä se otti finaalisarjassa viime keväänä, se ansaitsee sen mahdollisuuden. Mutta Saku ei ole 20, 21, 22. Se on lähempänä 30. Jossain vaiheessa tulee realiteetit vastaan. Oliver Suni on 23. Aikamoinen syöttökone. Mutta riittääkö Sunilla fysiikka on iso kysymys. No ensinnäkin Sakusta sanoit, että lähenee sitä 30, niin sehän on just nimenomaan kiekkoilija parhaassa iässään. Eli tuossa voisi sanoa, että kyllä tuossa nyt semmoinen 5-6 kautta optimitilanteessa on aika hyviäkin kausia vielä edessä, jos vaan äijä pysyy kondiksessa. Ja pystyy ottaa sen stepin liigaan. Niin. Taso on se, että pystyykö nostamaan tasoa. Mä uskon, että pystyy. No ennen kaikkea toivon ainakin, että pystyy. Mutta toi, minkä toit esille, oli, kun sanoit, että rupeaa loppuun pikkuhiljaa tila niiden palasten hommaamisesta kesken. Ja mä komppaan ihan täysin. Niitä palasia ei voi hommaa liikaa, koska halutaan jättää ne tietyt kolot myös niille omille junnuille, että ne pääsee kasvamaan sen uuden joukkueen mukana, koska jos ne joutuu seuraamaan sitä projektia koko aika A-junnuista ja sieltä tulee silloin tällöin niitä kokeilijoita, niin ei sieltä silloin niitä tähtiä synny. Niiden pitää päästä pelaamaan oikeasti, ei nyt välttämättä ykkösen vastuulla, mutta kumminkin isoilla peliminuuteilla ja niin kuin vastuullisissa rooleissa, että ne pystyy ottamaan niitä steppejä oikeasti myös liigatasolla eteenpäin. Tästä tullaan ehkä hyvin nyt tähän meidän seuraavaan aiheeseen, eli voidaan vähän muutamia pelaajanostoja ottaa tästä tämän kauden jengistä. Ehkä vähän miettiä sitäkin kulmaa, että kenellä voisi olla sitten se liigapaikka otettavana. Ja tässä yksi nimi mainittiin, kenet mä haluan kanssa itse nostaa. Okei, Tuomolasta mä voin sanoa ekana, kun siitä puhuttiin viimeksi, että hän on tämän sarjan, ainakin kun mä katsotaan tilastoja, ei pelkästään niinku klassisia tilastoja, vaan ihan kokonaisvaltaista peliä, niin hän on ylivertainen pelaaja mestikseen. Häntä dissattiin jo alkukaudesta, tai silloin dissattiin kovastikin, pisteitä ei tullut samalla tavalla kuin aikaisemmin, ja ei saanut maaleja. Taisi olla tässäkin podcastissa, taisi saada vähän löylyä jostain joiltakin meidän panelisteilta. Ja silti, kun mä katson niitä sen tilastoja, ei siis syöttöjä ja maaleja, vaan kamppailupeliä, miten hyvin hän pelaa puolustuspäässä, syöttötaito, luisteluun liittyvät tilastot, hyökkäyspelaamisen tilastot. Hän on ylivertainen pelaaja. Mä väitän, että Riku Tuomola on, pakkeja ja hyökkäjä ei voi verrata toisiinsa. Riku Tuomola on ylivertaisesti mestiksen paras pakki. Mutta sitten kun me katsotaan Jokerien pakkipäätä, mä nostan sieltä pari pelaajaa. Oliver Tuhkanen. Tuhkastahan on viime aikoina dissattu aika kovasti. Se on viime aikoina näyttänyt kentällä ihan ok. Tuhkanen on ollut läpi kauden meidän yksi parhaita pakkeja. Tämä oli ihan mielenkiintoinen, siis
hyökkäyspäässä Tuhkanen ei tuota samalla tavalla kuin Tuomola, mutta puolustuspäässä ihan sarjan eliittiä. Kamppailupeleissä suunnilleen saman verran voittaa kamppailuja kuin Tuomola, mikä on keskiverto mestispakkia enemmän kamppailuvoittoja. Ei ole ihan sitä kirkkainta terävintä kärkeä kamppailussa, mutta niin kuin selvästi yli mestiksen keskiverron. Ja sitten syöttöpeli on hyvää, luistelu on hyvää. Et Tuhkanen ehkä siellä hyökkäyspäässä ottaa osumaa. Me tehtiin tosi mielenkiintoinen tämmöinen analyysi, missä me katsottiin, että kun pelaajalla on kiekko, niin kenellä pelaajilla niiden kiekkoeventeistä, eli kiekkohallinnat ja syötöt, niin 5 sekunnin sisään syntyy vastustajalle vaarallinen maalipaikka. Niin Tuhkanen oli Jokereissa tavallaan heikoin pelaaja, eli hänellä syntyi eniten vastustajan maalipaikkoja hänen kiekollisista ja sit, niin kiekollisista tilanteista 5 sekunnin sisään. Mikä siis kuvaa sitä, että hän niin kuin Jokerien peleissä hän on se, kuka tekee eniten tavallaan yksilötason virheitä omissa. Mutta sitten mä suhteutin tämän kaikkiin muihin Mestiksen pelaajiin, niin hän on kuitenkin niin kuin keskivertoa kiekko varmempi pelaaja. Että tuolla on semmoisia pelaajia valtava määrä, millä tulee enemmän tätä maali odottamaan omiin heidän kiekollisista ratkaisuista. Joten sitten kun tämän niin kuin ottaa iso kontekstiin, Jokerifanit on bongannut niiltä ne muutamat tosi räikeät virheet Tuhkaselta, missä on tullut omiin. Mutta sitten kun katsotaan koko dataa ja verrataan ihan samoilla kriteereillä muihin pakkeihin Tuhkasta, niin hän näyttääkin itse asiassa aika hyvältä. Mutta ne muutamat virheet jää mieleen ja mä ymmärrän, että sen takia tulee vähän dissausta. Mutta Jokereissa se taso on myöskin sitten vaan niin kuin, kun sä katsot meidän puolustusta ja vertaat sitä jonkun toisen mestisjoukkojen puolustukseen, niin siellä on vaan ihan helvetisti enemmän kokemusta. Niin sit kun sä laitat nuoren raakileen ja sä vertaat sitä niin kuin viime kevään liigamestariin, niin on se nyt aika epäreilu verrata loppuviimettäin. Mutta tuosta Tuomolasta sen verran palaan taaksepäin, että alkukaudesta niin kun se, millä Tuomola viime kaudella eritoten mun mielestä niin kun edusti edukseen. Hyvää suomen kieltä. Ihan meni oikein suunnilleen. Mutta oli niin kuin luistelu. Se, että kun ei ollut kiire, kun oli koko ajan pelin päällä nimenomaan niin kuin luistelunopeudessa. Ja se, että vaikka oli pari potkua takana, niin yhtäkkiä oli rinnalla ja sen jälkeen puolustuspäässä. Niin ilmeisesti ensimmäisen kesän jälkeen ensimmäisen mestiskauden jälkeen Forslundilla oli aikamoinen punttikuuri, joka oli silloin näky viime syksynä sitten pohkeissa. Niin mun tällainen harmaa arvaus on se, että Tuomolan poika on ollut viime kesänä aikamoisessa punttikoulussa. Ja se näkyy sitten kamppailuvoimassa, koska raskas jalka, mutta vähän semmoista härkämäisyyttä tullut lisää. Ja nyt on sitten pikkuhiljaa syksyn mittaa, kun on kroppa tajunnut, että hetkinen, että tämähän onkin lihasta, mitä mulla on tullut, että tätä voikin hyödyntää. Niin sitten se alkanut se jalka taas löytyä sieltä, mutta se härkämäisyys tullut siihen päälle. Et kyllä mä veikkaan, että Tuomolakin saa ensi kesänä vielä nostaa lisää punttia, koska sitä fyysisyyttä tarvitaan lisää, mutta suunta on oikea. Ja nyt on alkanut näyttää taas paremmalta ja niin kuin, sarjan paras pakki. Ja Tuomolahan oli välillä se märkä rätti, jota heiteltiin niin siellä ja putsailtiin pleksejä Tuomolan naamalla. Ei ole samalla lailla ollut tällä kaudella enää niin paljon. Voisin sanoa sen, että mun mielestä niinku sitä on ollut tässä kiva katsoa Jokereissa, että siellä on tällaisia vähän niin kuin projektipelaajia, josta ehkä Forslund ja Tuomola on selkeimpiä esimerkkejä. Että siellä, sen sitten aika näyttää, että tavallaan onko osattu katsoa se potentiaali oikein, että onko osattu tehdä oikeat arviot ja satsata niinku tiettyihin pelaajiin sitten niinku oikealla tavalla, että sen sitten näyttää se ensi kausi liigassa, mutta onhan se tietysti selvää, että olisi noille jätkille ollut varmasti liigassa jo ottajia, mutta mun mielestä niinku näiltä pelaajilta itseltä ja sitten tietysti Jokereilta se on mun mielestä aika vahva työnäyte ylipäätään seuralta, että se pystyy tuollaiset pelaajat pitämään, sitouttamaan ne, tavallaan luomaan sen näkymän siitä, koska kyllä ihminen on kuitenkin tavallaan tällainen hierarkkinen eläjä, sitten kun sille tarjotaan niin kuin korkeammalta paikkaa ja todennäköisesti parempaa liksaa ja muuta, niin siinä saa ensinnäkin itse olla kovapäinen, että kieltäytyy siitä ja sitten tietysti seuran täytyy osata toimia niissä hetkissä niin kuin oikealla tavalla, että
Mutta mun mielestä on niin kuin etenkin näitä kahta pelaajaa, niin on ollut kiva katsoa tässä nämä muutamat vuodet ja sitten jännä nähdä, miten ne pärjää tuolla liigassa. Siellä on Itä-Vantaan rakennus pykännyt muutaman hirsimökin tonne jonnekin skutsia ja jätkät pääsee saunomaan. Niin, mutta ei noilla mestispelaajan meriteillä, että tuossa missimarkkinoilla ei pärjää hirveän hyvin vielä. Mä yhden pelaajan halusin ehkä heittää hyökkäyksestä semmoisen, minkä mä niin kuin toivon todella, että päästäisiin näkemään ensi kaudella liigassa. Ja se on tämä meidän omia, eli Bruno Kallio, Bunu. Se olisi kiva nähdä, koska hänelle ainakin sitä vauhtia ja intoa löytyy. Välillä näkyy, että sitä löytyy enemmän kuin järkeä, mutta toisaalta virheistä kentällä oppii myös sit samaan tahtiin. Mutta mä uskon, että siinä on semmoinen kundi, että kun halutaan näitä omia junnuja nimenomaan tuoda sinne, niin siinä olisi yksi näistä palasista. Bunusta tulee snadisti mieleen yksi 2010 alun syöksypommittajista, nimittäin Lambertin Matti. Oho. Okei. Siis mä en tarkoita nyt puhtaasti pelitavallisesti, mutta kun sä katsot, että miten se toimii siellä jäällä, minkä ikäinen sä oot, että onko Matti Lamberg sulle yhtään tuttu? On. Okei, hyvä. Siis kun ikinä ei voi tietää, kun mä mietin, että siitä on 15 vuotta. Kyllä mä muistan se, oliko se Pelsuin vastaus, kun kelasi sieltä saatana omalta alueelta. Ryntäs suoraan sitä laitaa. Ja Se oli Julle vastaan. Se oli joo, niin. Taklas ohi itselleen aivan välityksessä. Se oli kotipeli. Kotipeli, joo. Mutta niinku se, että en tarkoita nyt mutta meinaan sitä, että nuori kundi, joka pelaa ihan helvetinmoisella asenteilla. Joka kerta, kun se on kentällä, sattuu ja tapahtuu. Sä et ikinä tiedä, mitä tapahtuu seuraavaksi, kun se on siellä. Se voi tehdä jonkun ihan vitun ylimielisen jalkakynän ja kokeilla jotain hervotonta. Se saattaa tehdä jonkun taklauksen, tai sitten se tekee jotain vitun tyhmää, kamppaa itsensä ja makaa siellä peli ulkopuolella. Mutta se, että se pelaa ihan helvetinmoisella asenteella. On, ja siis siitä jätkästä näkyy se logolle talaaminen. Kyllä, että se tulee sinne jälleen, että nyt kun on mun vuoro mennä kentälle, niin mä teen jotain. Että on se sitten taklaus, syöttö, laukaus, mutta haluu tehdä jotain. Ja se, minkä takia mulla tuli Matti Lamberg mieleen, oli se, että kun Lamberg meni kentälle, niin se halusi tehdä jotain. Bring something to the fucking table. Bring something to the fucking... Tee jotain! Nyt kun sä tuut vaihtoon, niin coachi katsoo, että joo, se teki jotain. Että sä jäät aina joka kerta, niin siitä mä dikkaan. Ja toi, niin kuin jos me nyt puhutaan, niin kuin, että ketä mukaan liigaan, niin mun mielestä meidän neloskenttä, Liuksi, Tintti, Lahna, niin welcome to the team. Sellaisenaan ylös, nimenomaan neloseen. Liuksissa on se, että kun se pelaa 9 minuuttia, se pelaa 9 minuuttia pelissä, mutta se tekee 2 maalia, ottaa pari jotain blokkia, se on ihan käsittämätön. Se on meidän maalitilasto 1, kundi pelaa 4. Taas. Niin. Tosta Kalliosta täytyy sanoa sen verran. Meillä on tätä samaa dataa. Hän on mun laskuissa, jos katsotaan kokonaisvaltaista peliä, meidän 3. paras hyökkäjä. Niin kuin tämmöisessä overall ratingissa. Jaetulla siellä Tintin kanssa. Molemmilla on ehkä vähän vaikeuksia hyökkäyspäässä ollut, mutta sitten taas kokonaisvaltainen peli, puolustaminen, kamppailut, ehkä Tintillä on sitten luistelu vähän parempi. Se oli aivan surkeita alkukaudesta, mutta se on kyllä lähtenyt paranee. Mutta sitten se on pelannut Fortnitea koko kesän ja unohtanut treenaa. Mut Bunus... Ei kannata sanoa, mä oon kuullut vähän huhua, että Valtonen ei tykkää hirveästi. Mut Bunus on sitä niinku kehityspotentiaalia ja mä ostan tämän. Mutta muuten täytyy sanoa, että meidän hyökkäys on ollut aika tasapaksu. Että tuolta ei oikeasti nouse kokonaisvaltaisesti semmoisia yksilöitä ihan hirveästi Allun lisäksi. Että ehkä just näihin niinku roolipelaajiksi. Mutta sitten taas se ratkaisuvoima. Et Liuksi nyt on osattanut, että ratkaisuvoimaa löytyy sieltä nelosketjustakin. Mutta kyllä mun mielestä Liuksialla, nyt se on kiekollisessa roolissa ylivoimalla päässyt oikeaan paikkaan. Mun mielestä se on kiekollinen musta aukko valitettavasti ylivoimalla. Ja tämä itse asiassa datakin osoittaa samaa, että Liuksialla niinku heikkous on syöttöpelaaminen. Ja syöttö heikommalle on aina riski. Niin. Laita se maali eteen sohimaan, niin sen ei tarvitse syöttää, että sen pitää vaan hakkaa. Kyllä, mutta tämmöisessä oikeassa roolissa, niin varmaan tuo 4 tollasenaan voisi ehkä tulla. Mä en tosta Lahnasta ihan vielä ole varma, täytyy tutkia lisää. Mutta no, sä voit tutkia sitä Lahnaa, niin me voidaan jutella muuta juttuja. Mutta mä ostan tämän, mutta sit noihin
hyökkääviin rooleihin ei löydy kuin Allu niin. tämän kauden hyökkäyksestä. Siis Mä luulen, että tuossa rupeaa olemaan aika hyvin se, että ketä tästä pöydästä otettaisiin tämän kauden joukkueesta sinne ensi kauden joukkueeseen. Tuleeko teille nyt itselle jotain mieleen vielä meidän panelisteista ilman, että Roope huutaa siihen mulla on yksi nimi hyökkäyksestä ja sitten ehkä yksi nimi puolustuksesta. Anna palaa. Onko sulla Juuso? Ei mulla tähän nyt lisättävää, anna palaavaa. Aleksi Mustonen. Joo. Ollut. On parantanut. On parantanut. Ollut silti pettymys. Ollut pettymys, on parantanut. Mutta joukkue tarvii kolmosentteri. Niin kuin me halutaan olla 50% omavaraisia, dääpä. Aleksi Mustonen on kuitenkin kokenut, pätevä, nähnyt liigatason sentteri. Niin jos me nyt leikitään, että meidän nelonen nousisi kokonaisuudessaan, Tintti on aivan erinomainen nelosen sentteri. Liuksielaa voi peluttaa keskellä, jos Tintillä on käsi kipeä, se ei pysty aloittaa. Whatever. Just näin. Aleksi Mustonen olisi erinomainen kolmosentteri, jos hän kykenee pelaamaan sillä tasolla, millä hän kykenee pelaamaan. Tämänhetkinen taso ei yksinkertaisesti riitä, parantaa pitää. Tietää varmasti sen itsekin, mutta se on ammattilainen, joka on pelannut tätä lajia työkseen aika pitkään, niin mä uskon, että sillä on potentiaali siihen. Ja sitten puolustuksesta, niin en mä nyt tiedä, onko se ehkä jopa vähän itsestäänselvyys, mutta kyllä mun mielestä me tarvitaan Aleksi Elorinne. Se on suorittanut hyvin. Se on vanha kuin taivas, vähän hidas, mutta se on helvetin väkivaltainen. Mä haluan, että meillä on puolustuksessa semmoinen 2-metrinen romuluinen pakki, että kun vastustaja katsoo, että toi Elorinne on tuolla, en mä halua mennä sinne. Sen takia, kun sä katot, että mitä se, mene sinne maali eteen, kun tommonen 2-metrinen jättiläinen hakkaa. No mutta mitäs sitten miksi Tumanovs? Se on ollut parempi kuin Elorinne. Mä oon samaa mieltä meinaan, koska jos sä huudat sitä romuluista pakkia sinne oman maali eteen, jos mä tällä hetkellä olisin jääkiekkohyökkääjä, jota mä luenkiitos en todellakaan ole, niin sanotaan, että jos siellä on Elorinne ja siellä on Tumanovs, niin kyllä Tumanovsin kohdalla mä pakitan mieluummin. Tumanovsin kohdalla tulee myös se X-faktori, että se saattaa olla semmoinen tilanne, että kiekko on omassa päässä, niin Tumanovs on vastustajan maalin takana. Ja kun mä puhun, ne on ollut aika hyviä se pelinostot. Joo, kyllä. Ei, siis Tumanovs on, mä pidän pelaajasta erittäin paljon, en ole vielä täysin vakuuttunut, mutta siis mä meinaan, se Elorinteen kohdalla on se, että se on kuitenkin viime kevään maailmanmestari, se on vanha. Se on niin kuin, viime kaudella meillä oli Ben Blood, joka oli vaan ihan vitun hidas. Jos se olisi osannut luistella, niin se olisi ollut hyödyllinen. Mutta Aleksi Elorinne osaa luistella, niin se on hyödyllisempi. Mutta tämmöinen oikeasti ilkeä vittumainen vanha puolustaja, niin joukkue tarvii sellaisen. Sä et voi ottaa sinne pelkästään nuoria ukkoja, vaan sulla pitää olla sitä kokemusta. Niin mun mielestä Aleksi Elorinne, joka on jo vuoden pelannut Jokereissa, se on viime kevään Suomen mestari. Se on meritoitunut pelaaja. Niin se ehkä on myös vähän halvempi vaihtoehto, joka tarkoittaa sitä, että me voidaan ottaa parempi Nathan McKinnon sinne ykkösen keskelle. Ja tästä tullaan tavallaan siihen, mitä fanin on tosi vaikea arvioida, on se semmoinen kokemuksen ja johtajuuden vaikutus siellä pukukopissa. Että voiko sulla menestyvä joukkue olla pelkästään niitä junnuja, 21-vuotiaita tai jotain vastaavaa, ja mikä on se niin kuin johtavan pelaajan rooli nimenomaan siellä pukukopissa? Että jos Elorinne asettuu siihen rooliin, niin varmasti löytää paikkansa. Kyllä nimenomaan se on liideri, isähahmo niille pikkupojille. Se niin kuin viime kaudella, mikä oli, tästä on puhuttu 1,000,000 kertaa, mutta se mikä tapahtui viime kaudella Alexander Forslundin pelissä Valtteri Filppulan takana. Sä oot sanonut tämän, säkin oot varmasti sanonut jollekin, mutta kattokaa kun se karvaa. Kun se takakarvaa. Kyllä. Se ensimmäinen peli, kun Valtteri Filppula vuosi sitten syksyllä tuli Jokereihin, se oli varmaan ensimmäinen vaihto, kun kaveri kääntyi, niin nosti mailla, otti kiekon pois ja sitten se, toi on pelannut 1000 peliä NHL, toi poika. Tämä oli hyvä, se oli nimenomaan ekas peli, se jengi ripesi sille, ne katsoi, hei, olipa muuten hauskan näköinen. Joo, eikö siis se tuli kyllä oikeasti viemään karkkeja lapsilta sinne kentälle. Alexander Forslund tekee nyt aivan samaa ja me Jokerifanit ollaan täysin turruttu siihen, koska se tekee sen monta kertaa joka pelissä. Niin enää ei tuu sitä nauroremakka-reaktioa, vaan se oli, että no niin, Forslund-juttuja. Kun se on meille niin arkipäivä, että meillä on joku niin vitun hyvä. Niin, jep. Niin se, että mikä mun silmissä erottaa niin kuin erinomaisen jääkiekkoilijan kentällä,
on pelaaja, jolla ei ole koskaan kiire. Sä katot Forslundin peliä, se tuplataan joka ikinen kerta. Niillä kaikilla tuplaajilla on aina ihan vitullinen kiire. Alexander Forslund, sä näet kun se naureskelee, sit se laittaa takapuikot tuolta lainan kautta itselleen. Ne 2 pakkia katsoo, että mitä helvettiä tapahtuu ja Forslund on syöttänyt jonnekin avoimen tilaan. Ja sit se tulee sieltä sivupotkulla ulos ja se karvaa sen kiekon taas pois. Sillä ei ole ikinä kiire ja se on täysin käsittämätöntä. Ja siinä on jotain samaa kuin Kovalevissa oli aikanaan, miten hän pelasi pienessä tilassa kiekonkaan. Että jos vaikka siinä on vastustaja niin kuin luistimet ja maila ja näin vähän lähellä kiekkoa, niin se antaa tosi helpon näköisiä semmoisia pikkusyöttöjä siitä, niin tosi semmoisia näpsäkköjä, pikkusyöttöjä, semmoisia suuntia vielä, mihin sä et oleta, että mitäs toi tonne syötti. Se on hauska katsoa kyllä tämmöisiä, jos yhden pelin ottaa ja katsoo yhtä pelaajaa, niin alluu kyllä. Joo, se on sitten kiinnostava nähdä, että kun liigassa se pelin intensiteetti nousee noin 1,5-kertaiseksi, että miten se pystyy tuota samaa tekemään. Et mestispeleissä vaan sanotaan, että se laitojen lähellä se kamppailuvaade ja ylipäätään intensiteetti, että kuinka nopeasti ne pakit tulee lähelle ja liimausut sinne seinään, niin siinä on aika valtava ero mestiksen ja liigan välillä. Että miten se pystyy sitten sopeutumaan niin kuin nopeasti siihen sit, kun hypätään liigakaukaloon, niin et siinä mielessä niin kyllä siihen tarvitaan sellainen liigassa meritoitunut ykkössentteri niin kuin liidaamaan tavallaan sitä hommaa ja sitten taas Forslundi voi siellä kasvaa sitten taas yhden stepin ylöspäin sitten niin kuin rauhassa, että se oli hyvä esimerkki kyllä tai tavallaan se viime kausi, että sai olla siellä Filppulan takana ja vähän niin kuin katsoa, että mitä toi tekee ja ottaa sieltä toppiin. Nyt se on ihan aivan ylivertainen pelaaja kyllä mestikseen tällä hetkellä. Eikä pelkästään niin kuin pelillisesti katsoa, vaan Filppula kantoi sen niin kuin johtajuuden ja otti ne niin kuin kirkkaammat valot itseensä. Ja kaikki tuli katsoa Filppulaa ja se pääsi oikeasti operoimaan siellä taustalla. No nyt kun tuosta Filppulasta muutama sana sanottiin, niin nythän me saatiin tietää, että Filppulan paita nostetaan kattoon. Tuossa oliko 10. päivä tammikuuta. Jonkin verranhan siitä on tullut kitinää ja sanahelinää. Jostain syystä yksikään näistä kitisijöistä ja helisijöistä ei ole ollut jokerifani. Jokainen jokerifani ymmärtää 100% täydellisesti, minkä takia tuo herra sinne kattoon kuuluu. Sanokaa omia perusteluita, minkä takia Valtteri Filppula kuuluu jokereiden kattoon. Vai kuuluuko se? Mä oon ollut 6 tai 7, kun on ollut syksy 2004. On ollut katsomassa ekat pelit ja muista sieltä 2 pelaajaa, Glenn Metropolit ja Valtteri Filppula. Että no, siis jos me nyt mitataan sillä, että kuinka paljon pelaaja on pelannut vaikka pelejä seurassa, niin kyllä tuossa Jokerin historiassa aika paljon pelaajia, jotka on pelannut enemmän pelejä Jokereissa kuin Valtteri Filppula, mutta no kun just näin, tämähän on yksi yleisimpiä, mistä moni narisee on se, että hei, 2-3 kautta, niin kuin täyttä kautta Jokereissa, että aika pienillä meriteillä pääsee. Mutta onko se kaikki, missä se niin kuin kattoon nousevan paidan arvo mitataan? Mun mielestä ei ole. Pitää muistaa, että kaveri teki mittavan menestyksekkään uran NHL:ssä, Sveitsissä, kävikö muuallakin vielä, vai oliko tuossa nyt, taisi olla noin 2, mutta joka tapauksessa, ja siihen sitten maajoukkuepelit päälle. Edustanut sillä kantilta Jokereita maailmalla. Jokerithan on aina halunnut olla se joukkue, joka tuottaa pelaajia huipputasolle NHL, eikä sitouttaa heitä pelkästään 80 vuodeksi omaksi tähtipelaajaksi. Siinä mielessä Filppula on niin kuin parhaita yksilöitä kyllä, mitä Jokereista on maailmalle ponnahtanut. Mutta se on mielestäni niin kuin jokainen seura ja jokainen seurayhteisö tavallaan itse määrittelee tavallaan ne kriteerit ja tavallaan asiat, mitä siinä arvostetaan, että pitääkö jonkun sellaisen pelaajan, joka on 15 vuotta tahkonut siellä niin kuin nelosketjussa näkymätöntä roolia, niin pitääkö se nostaa paita kattoon ihan vaan siksi, että se on pelannut pitkään. Et ehkä se ei ole niin kuin se pääkriteeri, ainakaan ehkä Jokereissa, että siellä on muita asioita. Ihan tietysti se, että tavallaan kuinka pitkälle urheilullisesti pääsee ja sitten toinen tietysti se, että tavallaan miten se pelaaja sitten itse myöskin myöhemmin arvottaa sitä seuraa ja tavallaan osoittaa, että tämä on hänen kotinsa ja
Ja mun mielestä siinä mielessä Filppula on kyllä tämän kunnianosoituksen ansainnut. Samaa mieltä tosta, että ansaittu on. Joo, ei se, ja niinku, en mulla ole siis, mä oon täysin samaa mieltä kaikesta. Ehkä tänä päivänä ei niin kun miettii suomalaista jääkiekkoa ja niin kuin pääsarjaa, niin aika harvassa on sellaiset pelaajat, jotka luo enää sellaisen 15-vuotisen uran jossain omassa kasvattiseurassaan. Ja niin kuin, sit jos sä sen teet, niin sä et ole kärkipelaaja, vaan sä oot alempien ketjujen grindaaja. Niin kuin tolla tavalla niin esimerkiksi Tomi Mäenpaita kuuluisi niin kuin noilla meriteillä areenan kattoon. Mutta, Ja Jani Rita. Ja Jani Rita, ehdottomasti. Mutta se, miten Valtteri Filppula on kantanut itteensä ja niin kuin Jokereita mukanaan läpi ammattilaisuransa, ja sen jälkeen tiedetään, että sillä oli iso pahvi pöydällä, missä leitte ykkössentterin paikka ja se olisi rinnassa, kun jatkat Sveitsissä aika isolla rahalla, niin sitten se tulee Suomeen pelaamaan Mestistä, sanoi, että käyttäkää rahat johonkin muuhun, että tuokaa lisää pelaajia. Toki sai korvauksen eri lailla, mutta kertoi, että ei halua rahaa. Tulee pelaamaan Mestistä. Ensimmäinen suomalainen triplakullan jäsen, Stanley Cup-voittaja, tulee pelaamaan Mestistä. Niin Keuruulle. Niin, ja se just, että ei halunnut mitään eri vapauksia, vaan menee sen joukkojen mukana bussilla Keuruun igluun, missä on kylmempi kuin ulkona, ja pukukoppi on Gorbachevin aikainen joku tollainen rahtikontti pihalla tyyppisesti. Niin sitten jos tuolla joku Iltalehden toimittaja sanoo, että ei riitä, niin Iltalehden toimittajan kannattaa etsiä itselleen uusi työpaikka. Joo, kyllä mä siinä Jyväskylässä silloin asuin ja kävin niitä Keuruun pelejä tietysti katsomassa, niin oli siinä vähän sellainen, että niin oikeasti, että sä oot täällä. Tää on niin kuin Jumalan hylkäämä paikka. Onhan se. On. Siellä on ne 3 keuruulaista hakkaa sitä saatanan patarumpua sen takia, että ne pysyy lämpöisen, kun se kuolis muuten. Ja sit siellä on kentällä Valtteri Filppula, jonka laidalla on Juha-Matti Aaltonen ja Antti Pilström, niin kyllä siinä on hilseen määrärä rajansa vittu. Näinhän se on. Mun mielestä tää oli tosi hyvä pointti tää just, että miten nykyään, jos sä pelaat seurassa pitkään, nimenomaan liigassa, niin sä et ole kärkipelaaja. Ja monesti niitä on kärkipelaajille soviteltu niitä paitoja sit sinne kattoon. Et se, miten tavallaan tämä niinku seurajoukkuekenttä tai liiga- ja pääsarjataso on muuttunut Suomessa yli vuosien, niin tavallaan kriteeritkin täytyy muuttua sen suhteen, että jos me halutaan arvostaa jotain tiettyä pelaajaa tällä tavalla, että paita nousee kattoon, niin ne absoluuttisen parhaat ei siellä kauaa pelaa. Ja tavallaan silloin se vaatii sen jonkun siihen päälle, kuten nyt vaikka Filppula, että sä tuut ilmaiseksi Mestistä Keuruulle, että tämä koko kombo, niin eihän Filppulan paita olisi noussut kattoon, jos se olisi lopettanut uransa Sveitsin jälkeen. Ei olisikaan. Ja olisi tullut omistajaksi tai mitä hyvänsä, mutta ei se olisi niinku riittänyt. Mutta tämä, että tavallaan sä voit katsoa pisteet ja sä voit katsoa pelimäärät ja sä voit niiden perusteella päätellä, että no kuka nostetaan kattoon. Mutta oikeasti sun pitää katsoa sen taakse ja ymmärtää se asema, se tavallaan tilanne, mihin sä tuut ja mikä merkitys sillä on seuralle. Että miten valtava merkitys sillä Filppulan tulolla oli. Ja hän teki sen niinku itse mahdolliseksi. Hän niinku teki kaikkensa, jotta tämä olisi mahdollista. Eli tulee maksutta pelaamaan ja olisi Sveitsistä saanut varmaan lähemmäs 500 000 ja pelannut siellä palmujen alla lyhyet matkat Sveitsissä. Keuruu ja iglu ja tiedätte tämän loppustorin, niin ja se, että hei, paita katto. Kyllä, ja eikö se mennyt niin, että paita katto ilmoitus tuli vasta sen jälkeen, kun liigapaikka selvisi? Tai joo, se, että kyllä. Niin se, mikä siihen myöskin vaikutti, oli se, että Valtteri Filppula teki sen, mitä se tänne tuli tekemään. Se nosti meidät liigaa. Kyllä, mä olin itse asiassa just sanomassa tota samaa. Että vähintään Jokereille imagollisesti se oli korvaamattoman tärkeä pala viime kaudella, kun sieltä sitten rupesi tulemaan sitä Aaltosta ja Pilströmiä. Jokereista tuli, sanotaan,
tuolle toiselle kaudelle yhtäkkiä niin merkittävän kiinnostava joukkue taas jälleen kerran Mestiksessä. Mitä se ei heti siihen alkukauteen välttämättä tuntunut olevan, mutta siitä tehtiin, niin kuin Jokerit teki itsestään Suomen kiinnostavimman kiekkobrändin heti taas, kun syksyllä pudotettiin kiekkojää. Joo, kyllä siihen Filppulaan tiivistyi aika paljon. Just toi, että se oli jotenkin hauska se viime kausi, kun se oli taas sellainen niin kuin lentokone, jota rakennettiin samaan aikaan, kun se lensi. Mutta että elokuussa oltiin vielä ihan silleen vähän niin kuin, että no Tero Määttä ja pistetään pojat pelaa ja katsotaan mihin päästään. Ja sitten yhtäkkiä tulee Filppula ja sitten keksitään, että ei, tuolla on karsinat, jumalauta, nyt me nostaa liikaa ja kasataan tänne niin kuin tällainen dream team. Että se lentokone lensi niin pitkälle, kun sillä pystyi lentämään, mutta tavallaan se olisi hyvä kysymys, että mikä olisi ikään kuin tämän Jokeri-tarinan tilanne tällä hetkellä, jos Filppula ei olisi tullut. Ja se viime kausi olisi ollut sitten sellainen niin kuin Tero Määttä-tyyppinen kausi, että mennään johonkin pisteeseen mutta sellaista niin kuin todellista uskottavuutta siinä, että havitellaan liiganousua siinä, niin sitä ei olisi ollut. No, näitä voi aina spekuloida, mutta kyllä mun mielestä Filppulaa kulminoituu nimenomaan tätä uudesti syntynyttä jokeritarinaa niin hyvinkin merkittävästi ja siinä mun mielestä on niin kuin hyvä veto kyllä nostaa paita kattoa. Ja jos ei Ossin 4 nosteta, niin nostetaan se Ossin satiinitakki ainakin. Mutta tästä tullaan siihen, mikä mun mielestä olisi tosi hyvä. Hypätään pois Filppulasta ja just näin Otapa lyhyesti, niin keretään ottaa vielä sarjajärjestelmästä pari. Joo, mutta mainittu Väänäset tai Glenn Metropolitit, meillä on Tim Stapleton, Ville Leino, tämmöiset. Jokerit tarttis areenalle, nyt kun sinne päästään takaisin, niin myös tämmöisen kunniagallerian, mikä voisi ehkä vaihtua. Ja me joskus itse asiassa tälle Jokerit fanclubille mä heitin tämmöisen täkyn, että mitä jos te rupeisittekin pyörittää tämmöistä tavallaan perinneyhdistystyyppistä toimintaa. Tai sitten joku muu voisi sen tehdä. Juha Lindihan on aika makea tämmöinen kuraattori tämmöiselle Jokerit perinneyhdistyksille, mikä vaalisi tätä tämmöistä Jokerit-historiaa, ehkä Jokerit-perinteitä myös sieltä niin kuin tavallaan joukkueen sisältä ja tekisi tämmöisen niin kuin sisäisen historiikin. Ja sitten täällä voisi olla tämmöisiä vaihtuvia näyttelyitä. Se olisi areenan käytävillä jossain tai Jokerien toimiston jossain. Joku tämmöinen, mihin pääsisi ottelutapahtuman yhteydessä. Ja siellä voisi nostaa sitten aina vaihtuvia tämmöisiä niin kuin kunniagalleria pelaajia oikein esille. Että siellä olisi jotain Leinon maaleja tai siellä muisteltaisiin Stapleton Santala Leino ketjua tai vastaavaa. Ja tavallaan voitaisiin osoittaa myös kunnioitusta näille pelaajille, ei pelkästään sillä niinku paidan nostamisella, vaan myös tämmöisellä niinku Jokerit Hall of Fame tai tämmöisellä kunniagalleria-asetelmalla. Se olisi tosi makea ja sen mä haluaisin nähdä. Siis miksi tota ei ole toteutettu on se kysymys. Niin, onhan Tuommoinen pitäisi olla. Onhan toi siis, koska fakta on se, että et sä nyt loputtomiin niitä nuttuja sinne kattoonkaan repiä, koska kohta meillä on 99 numeroa ja sä et enää pysty pelaamaan millään numerolla siellä kentällä. Mutta siis tollainen olisi tosi hyvä se, että mä toivon, että Vitikko sanoo Live Nationille, että nyt on sellainen juttu, että Jokereille tulee tämmöinen in memoriam käytävä tyyppinen. Tulisi oikeasti, että hallin käytäville saataisiin näkymään sitä, koska Jokerit oli siellä ennen Live Nationia ja Jokerit tulee olemaan siellä vielä Live Nationin jälkeenkin. Mutta se, että vaikka 1/4 sen hallin alakerran ja vaikka alakerran käytävästä, mistä tulisi semmoinen jokerikuja, missä olisi just tuommoista. Mun mielestä ihan helvetin siisti idea. Musta voisi perustaa tämmöisen perinneyhdistyksen, missä just lähtisi näistä vanhoista pelaajista, ehkä seuran kautta, ja sitten fanit vois ostaa tavallaan tämmöisen niin kuin jäsenyyden, millä rahoitettaisiin sitten tätä perinneyhdistyksen toimintaa, ehkä sitä tilavuokraa areenalta tai mitä hyvänsä. Ja sitten sulle ei noita yhdistysjuttuja on, niin pitäisikö se ottaa ei. Rajansa kaikella. Nyt mä vähän ihan aikataulullisista syistä käännän tätä keskustelua kohti meidän tämän kertaisen paneelin viimeistä aihetta, eli sarjajärjestelmäuudistusta. Minä ja Roope päästiin siitä jo kahdestaan jonkin verran jauhamaan, mutta mä haluan nyt kysyä meidän vierailta tavallaan siltä näkökantilta tätä uutta sarjajärjestelmäuudistusta, että näettekö, että tämä on nyt se tapa,
millä saadaan Suomi jääkiekko nousuun. Koska Teemu, esimerkiksi säkin tässä alkujaksosta pääsit jo vertaamaan esimerkiksi just sinne SHL ja Sveitsiin, missä taso on mennyt kieltämättä ja lujaa ohi. Onko tämä nyt se keino ja ensiaskel, millä Suomi kiekko nostetaan? No siis tämä 14+10 oli housun paskominen, millä saatiin kaikki samaan veneeseen. Niin kun, mun mielestä pääsarja plus B-sarja eli AB, niin se pitäisi olla 10+10 ja sitten pitäisi olla 10 mestiksessä. Että meillä olisi 3-portainen 10 joukkueen taso. Mitä vähemmän se, että me tiputetaan nyt sieltä ihan helvetisti joukkueita pois, tarkoittaa sitä, että A-sarjan taso nousee, B-sarjan taso nousee ja sen C-sarjankin taso nousee. Ja niistä tulee paljon kilpailullisempia. Ja se, että meillä on nyt A ja B yhdistettynä, mun mielestä siinä pitäisi olla myös se 3. sarjataso mukana ja sitä kautta myös Suomi-sarja, että me vähennetään sitä joukkueen määrää suvereenisti, jotta me saadaan kovempi tasoinen sarja. Ja nyt sitten vielä, kun tulee vedonlyöntifyrkka messiin, niin silloin se tarkoittaa enemmän rahaa ja kun se jakautuu vähän pienemmälle porukalle, niin se on parempi asia, koska silloin sen pelin taso nousee, sarjan taso nousee, kiinnostavuus nousee niin yleisön kuin pelaajien ja kaikkien muiden silmissä, että tämä ensi kauden 18 joukkueen sekametelisoppa tulee olemaan aikamoinen vitu härdelli, mutta se on pakollinen tornado, mutta joo, 14 joukkuetta, niin siinä on 4 liigaa, että 12+10 olisi mun mielestä se absoluuttinen minimi, 10+10 olisi kannattava sen takia, että se pelin taso olisi oikeasti kova, että askel parempaan suuntaan, mutta toi Sien koalition järjestämä housun paskominen siinä viime metreillä, niin se nyt mun mielestä vähän kusi kaikkien muroihin. Mutta mä ymmärrän sen, että tuolla kaiken maailman HPK, kalpat ja muut pasko housuu ja sitten vitun porilaiset keksi taas saatana hyvä idean siinä kalkkiviivoilla ja nyt sitten muut hyppäs siihen samaan koriin, niin tällä mennään, mutta jos se 2 vuoden päästä tapahtuma joukkueen määrän uudelleen tarkastus ei tuota sitä, että sieltä 2 heivataan helvettiin, niin se on uusi housuun paskominen. Mikä vittu teitä porilaisia oikein vai? Mitä sanoo Juuso? Kettu vartioi kanalaa, eikö se on vähän niin kuin tässä se asetelma. Tietysti mielessä se on ollut niin kuin suomalaisen jääkiekkoilun pelastus silloin aikoinaan, että se perustettiin tavallaan liitosta irralliseksi, mutta sitten tässä 2000-luvulla on tullut ongelmaksi tämä, että kettu tosiaan vartioi kanalaa ja jokainen pitää omista saavutetuista eduistaan kiinni ja puuttuu sellainen ylempi auktoriteetti, joka pystyisi katsomaan kokonaiskuvaa ja sanomaan, että nyt mennään näin ja piste. No, niin kuin sanoit, niin tämähän oli tällainen mukava, lämmin kompromissi, ratkaisu kaikille. Tässä saatiin, no se miksi tämä tehtiin koko uudistus on tietysti syy on niin kuin jokerit, jolla ei niin kuin kukaan oikein tiedä, että miten näiden kanssa pitäisi toimia. Niin nyt saatiin jokerit tavallaan kabinettinousulla nostettua niin, että se vähän niin kuin unohtui, että ne nostetaan kabinettiin. Ei siis ollaan rehellisiä, näinhän siinä kävi. Niin on. Saatiin vähän niin kuin säilytettyä omat kasvot siinä liiketoimesta. Kyllä, joo. Ja sitten tietysti jokerit otti tästä niin kuin tavallaan myös PR-voiton itselleen, että nyt sanotaan se tarina, että koska voitimme viime kaudella mestiksen, niin se toi meille liigapaikan. No joo, mutta liiga keksi nyt ne nousukriteerit tässä niin kuin lennosta syksyllä. Mutta onhan tämä nyt on tällä. Mutta voitetaan se mestaruus nyt keväällä, niin sitten ei tarvitse miettiä sitä kitinää. Niin, no joo. Olisihan ne karsinnatkin voinut tänä vuonna vielä pelata ihan vaikka niinku vittu se olisi ollut hienoa kodota jullit karsintaan. Ja sitten kuitenkin ensi kaudella kaikki pelaa. Toi mitä Juuso sanoi siitä, että kukaan ei halua päästä irti saavutetuista eduista, niin toihan oli vähän tollainen sosiaalidemokraattinen, että kädet kavereiden taskussa, toi systeemi. Ja sen takia, kun kädet on ollut koko ajan kavereiden taskussa, niin sillä omalla hunajapurkilla ei ollut niin väliä, vaikka se on koko ajan tyhjä ja pakkasella. Kun kavereiden hunajapurkista on voinut kaksinkäsin lapioida omaan syliin tavaraa. Niin nyt tämä, mun mielestä se TV-häsmäkkä, että lyödään TV-tuote yhteen on hyvä, mutta se, oliko se nyt 80-20 se jako sitten? Joo. Se on ihan liian etupainoinen. Jep. Ja toi, että se piti olla 70-30 siihen 10+12 sarja, ei kun 12+10, mutta sitten kun otettiinkin 2 joukkuetta lisää, niin käännettiin, nyt se onkin 80-20. Niin siinähän vedetään B-sarjaa niin kuin ihan huolella perseeseen. Ja sitten se, että miten käy Mestikselle. Kun mun mielestä
hirveästi ollaan keskitytty siihen A ja B, mutta me ei olla keskitytty siihen, että mitä tapahtuu C ja D. Koska tässä pitäisi olla suora putki, joka yhdistää sen koko systeemin niin, että siellä joka kausi nousee ja putoaa ja niin, että sitä TV-rahaa ja vedonlyöntirahaa, mitä tulee tulevaisuudessa, kaikkea pystytään jyvittämään niin, että me saadaan parannettua se koko infrastruktuuri siihen kuntoon, että suomalainen jääkiekko on kestävällä pohjalla. Eikä sellaisella pohjalla, että jos Tampereella ei saada pidettyä playoff-rahoja omassa taskussa, niin otetaan persnettoa. Toki se on Nokia-areenan paskat diilit tai Kiekko Espoon paskat diilit, mutta kuitenkin. Mutta askel parempaan suuntaan kyllä. Se on mun mielestä vitu hauskaa, että yksi Valtteri Filppo ja Jokerit, niin Suomessa vedetään koko saatana sarjajärjestelmää uusiksi. Kyllä. Mä voisin vielä sanoa tuosta, kun sanoit Tampereesta, niin tässä koko suomalaisessa niin kuin jääkiekko-sarjakentässä on se ongelma, että erot, siis taloudellisessa volyymissa on aivan järkyttävät. Ja sen takia tuossa varmaan se uhka kuitenkin siitä sellaisesta 10 joukkueen supersarjasta voi olla, että se niin kuin pysyy olemassa. Että koska Tampereella on kyllä niin kuin ongelma sen hallin kanssa ja nyt siellä on yleisömäärät molemmilla seuroilla ollut vähän niin kuin alakanttia ja jos ne jää siellä aina niin kuin alle 6 tonnia, niin ne tekee persnettoa sillä tapahtumalla. Ja sitten jos se tilanne on edelleen se, että ne pelaa niitä tiistaipelejä ja Jukureita vastaan, niin kuin pitkään ne jaksaa sitä, kun voitaisiin pystyttää niin kuin tällainen niin sanottu superliiga, jossa olisi sitten nämä Tampereen, Helsingin seurat ja Turku, Oulu, jotain muita siinä mukana. Että se sarja oikeasti pystyisi kilpailemaan sekä urheilullisesti että taloudellisesti Ruotsin ja Sveitsin kanssa. Et mä en tiedä, tuleeko tämä sarjauudistus niinku muuttamaan sitä, ei varmaan tule. Ei, markkina-aluehan meillä on niin paljon pienempi, että ei me voida koskaan tulevaisuudessa enää nykymuodossaan tulla kilpailemaan SHL:n tai NL:n kanssa. Saksakin tulee menee ohi, kun se on niin järkyttävän kokoinen markkina-alue. Mutta liiga voi olla parempi ja houkutteleva. Niin, mutta edelleen. Lätkä on meillä ykköslaji, Ruotsi se. Niin, mutta silti SHL:ssä on enemmän rahaa, enemmän katsojia, enemmän kaikkea. Näihin pohdintoihin on hyvä päättää tämänkertainen Narradio. Ihan turhaan viittailet siitä. Mä en anna puheenvuoroa enää kenellekään, vaan minä kiitän sinua, Roope Räty, minä kiitän sinua, Teemu Maarala, minä kiitän sinua, Juuso Kokkonen, Kiitos. minä olen hostinen Johannes Vuoksivirta ja kiitän tietenkin myös kaikkia Narradion tämänkertaisia kuulijoita. Me palaamme vielä ehkä just tämän vuoden puolella Narradion kanssa takaisin ääneen. Kiitos kaikille. Kiitos. Herrat. Kiitti.